ei tarvita periaatteessa tänään. Periaatteessa oli hyvä seivaus, meinaa you never know. You never know, että onko vakuutukset tarvetta. Ei, you never know what you're gonna get when you... Joo, jatka vaan. Tää nauhoittaa. No mut lähdetäänkö perinteikkäällä tyylillä, kikkelis kokkelis ja mitäs läksit. Eli hyvää iltaa teille joka ikiselle torppaan, matalaan majaan ja myöskin sinille neekereiden suosimaan savimajaan. Bajamajaan. Bajamajaan, myöskin sinne. Mistä tiedät, että joku olisi niin kuin periaatteessa niin kuin matalassa majassa? No, mieti, jos yksikään kuulija olisi matalassa, kaikki olisi asuisi vitun korkeassa 5 metrin huoneissa. Mutta vittu se on, se on tiedätkö, kun nykyään standardit on nähty, mitä tämä on, 270 huoneen korkeus. Se on ihan vitun luksus, kun sä meet johonkin, tiedätkö, omakotitaloon ja siellä on tyyli 5 metrin niin kuin katto tuolla ylhäällä. Vittu se on ihan, sit tulee ihan törkeä iso vaikutelma. Mulla on 3 metriä. Kyrpä vai? Ei vaan korkeus. Eikö sulla toi koira nyt syö? 3-metrinen nölli. Hessu, älä syö mitään sitä lattialla. Tuu tänne nyt koira. Tuu tänne nainen, istu, imuttaa. Niin. Siinä koira on nyt. Siinä on koira. Mitäs hyvä. Mitäs kuuluu Alan Valdemar Hagert Jokiselle? Alan Valdemar on turvonnut ihan turvoksi. Muna näyttää vitun pieneltä peiliin, kun kattoo, niin lerpatti. Ne ei ole ihan lerpata samalla tyyli kuin ennen. No tarvii sen lerpottaa. No kyllä se miehekkäämpi olo on, kun se silleen reteenä tuossa hakkaa vasten retureisiä tuossa henkuttelee, mutta ei, nyt se on siveästi siellä jossain syvällä. Eikä sulla ole oikein käyttöäkään, siinä ei ole muuta kuin pissata. Sitä teen tarvittavan usein ainakin. Sä oot ainakin vähän tässä avautunut viime aikoina. Joo, ei oikein sanoa, irronnut mutta, eikä lohjennut. Mutta nyt on uudet tuulet puhaltavat. Aha. Nytkö tulee ovista ja ikkunoista? No ei nyt varmaan ovista ja ikkunoista, mutta nyt on oikeasti silleen, että ollaan ehkä hieman päästy niin paremmalle aaltopituudelle. Ja esimerkiksi ihan viimeksi, jos nyt lähdetään konkreettisesti kertomaan yksityiskohtaista Allun seksielämää tässä, niin ihan viimeksi olikin tuossa menossa ihan suihkuun ja hän tuli, avasi oven ja sanoi, saanko, eikö, se ei sanonut, että saanko ottaa, vaan kuule, iski hepettimen suuhun ja ohjasi minut hellällä otteellansa kohti vuodetta. Ei sanonut minut, mutta minä kyllä hoksasin, että tämä oli ilmassa. Selvä. Mä rupesin valitettavasti mielikuvalla rakentamaan tuommoista niinku skenaariota tuosta. Ja... Se oli hyvin erottinen tilanne. Alkoi ottaa eteen. Suosittelen. Excuse me, pardon moi, ihmiset kaikki. Allulla on sen verran settiä kierrossa, että se lipido on tyyliin, jos vaakkataso jotain menee, niin se on tuolla about Sundsbergin kohdalla. Sallikaa se minulle. Mulla oli jonkun aikaa sellaista vähän niin kuin matala lentoa. Koira, kato, se nuolee yhtä raksua tuolta, se saa päätään menee. No vittu, oikeesti kuvittelepa koiraa, se tietää, että on kiellettyä. Kato. Ja se vetää niin kuin ihan tunteella, mäkin vittu lipsuttaisin. Kato. Vittu oikeesti tietää, että on niin kielletty kuin olla ja saattaa. Se nuolee ihan tunteella vetelisi. Onpa meillä kovalla tää juttu. Anteeksi, mä voin vähän kurkuttaa pitemmällä. Kurkuttaa, joo. Hei. No, joo. Tuolla Kultsalla tapahtui hassu juttu, ei hassu, mutta mä hämmennyin vähän. Tuli 20-vuotias tyttö. Näytti persereikää sulle. Lopeta nyt jo. Eihän tästä tule yhtään mitään. No, mutta mulla on persereikä ollut pysäytti, oli ilmeisesti äitinsä kanssa siinä tai jotakin tämmöistä. Siis anteeksi, mä keskeytän. Siis 20-vuotias tyttö oli äitinsä kanssa siellä pukuhuoneessa tai siellä takatilassa? Ei, kun siellä... Messualueella. Messualueella. Pysäytti, että ei mikä. Täytyy kiittää, että Allu, sun podcastit on aivan siistejä, että hän ei tullut uusia, hän on kattonut vanhoja. Ja siinä vaiheessa mä vähän hämmennyin, kun hän näytti niin hirveän nuorelta, että mitä helvettiä me ollaan puhuttu, kun tuommoiset kuuntelee. No mut kuule Terveisiä vaan Jadi Jessikalle, joka selvisi Instan kautta hänen sitten. Tiedätkö oikeesti, nykynuoret, kaikki on niin helposti saatavilla. Tiedätkö, joskus vittu siihen aikaan, kun mä olin nuori knolli, jos jollain oli VHS-kasetti pornoa, niin me kokoonnuttiin porukalla sinne kattoo sitä pornoa. Me lapastele. No, ei lapasteltu, mut 10 kundia tsekkas tatti kovana sitä pornoa vittu, ja se oli niin henkeä salpaava näky nähdä pillua livenä siinä. Sitten lähdettiin lapastelemaan tietysti sit jokainen omiin nurkkiinsa siitä. Ei siis saman katon alla, mutta you know. Miten musta tuntuu, että lapastelitte kuitenkin toisten? Ei lapasteltu, mutta kyllä voitko kuvitella sen
hieman kiusallisen, mutta erittäin eroottisen jännitteen siinä huoneessa, kun kymmenen jätkää. Mä voin hyvin kuvitella, miten kiusallinen se on ollut, kun sä oot lapastellut vieressä. Larputtanut ja, menemään. Joo. En välitä yhtään muista vittu. Minun ja, painet on purettava. Seuraava on lapastellut sua ja sitä sanotaan, se viimeinen on ollut niin, että... Mut vittu, sehän olisi makea sellainen juna, että jokainen lapastelisi niinku vieremmäistä niin, vasemmalle mutta, niin, mutta kun se ensimmäinen ja viimeinen ei sitten paljon lapastele niinku... Mut jos tehdään ympyrä. Ensimmäinen lapastelee ja viimeinen... Ei lapastele, mutta saa. Niin, mutta jos tehdään ympyrä. Kaikkia lapastellaan. Niin, kaikki lapastellaan. Sitten ammutaan vittu rinkkiä toisiaan. Joo, V8 tahdissa. Vittu, tää on törkeetä. Vittu. Tää on tosi limasia. Hyi! Hessu, lopeta se syöminen. Toi syö kaiken, mitä se löytää lattialta. Mitä sä oot jättänyt sinne? Ja mä en tiedä, tää saattaa löytyä ihan siis mitä on. Speedia, ekstasi, vittu. Kaiken näköisiä hormonitabletteja. Jos tolle koiralle antaa Hessu vielä, niin se on menee. Se voisi olla, mutta aika kova. Muutenkin ikiimainen koira. Se on, se vittu oikeesti, onko eläimille ikinä annettu vittu? Tiedätkö, onko kukaan jäänyt Kiinaan tai eläimille? En tiedä, mutta mä oon se video, missä kissolle annettiin LSD:t. No, lähti tripille siis? Ne annettiin, se on se lasikopis, ne oli, ja se oli joskus 50-60-luvulla tehty, se oli mustavalkoinen. Joku tiede juttu, niin ne antoi LSD:t, ne meni vähän sekaisin sitten. Niin vähän, no ne, se ihmisetkin menee. Joo, se meni tassut levälle ja se vaan tärisi siellä. Ai se vaan tärisi? Se meni, se oli ihan semmoiset. Se ei varmaan nauttinut olemuksesta. Ei se oikein mistä nyt kävelläkään mitään, se oli varmaan. Hyvät tripit, hei! Vittu, se on kyllä sellainen huume, mihin en välttämättä lähtisi kyllä kokeilemaan. Ei, tulee flashback, se on vain ilkeä juttu. En mä tiedä siis muutenkaan, mutta se voi olla aika radikaali, että yhtäkkiä alkaisi vittu seinät puhumaan sulle. Ja, tai joku vittu puhelinpylväs olisi yhtäkkiä joku hyvänäköinen muu ja ruvet paukuttaa sitä. Ei, mä uskon, että se taitaa vähän laajentaa vähän meidän aisteen jonkun verran, että me nähdään niin kuin visuaalisesti ääretkin voidaan nähdä. Niin, mutta ei siis, mutta eikö sä niin kuin tavallaan aiheuta myöskin hallusinaatioita? Eli sä voit oikeasti nähdä jotain sellaista, mitä ei oikeasti ole. Näin mä oon käsittänyt. No ihmisillä tapahtuu sitä valveunissa esimerkiksi niin kuin kerran, no puhuttiin, joo, että kyllä varmasti joo, hypnoosissa niin. Ja tämmöisessä. On se aika kauheeta oikeasti ruveta, että se näkee jonkun eksänsä tuossa levittelevän haaroja ja sit se on joku vitu paistinpannuku. Niin, tai naapuri Pertti painamassa sun muija. Se olisi oikeasti ihan hirveetä. Ihan hirveetä. Tai et niin. Sit, et saat niinku silmiäkään kiinni, että sä näet luomia. Haluaisi sällästi napit takaisin, että sori, mä en halua näitä enää. Mä oon niinku vittu oikeasti niin mustasukkainen ihminen, että mä saattaisin kyllä keksiä ihan hulluja juttuja. Ja sitten flashbackina joka viikko maanantai aamuna kello 8 tulisi sama. Taas, oi vittu, kohta se alkaa. Näytös alkaa. Pidä kahvoista kiinni, nyt mennään. Pertti Virtanen painaa sun. Vittu, taas tää sama näytös. Mä oon nähnyt tän jo. Se on, ei, mutta toi, sinänsä huumeet on niinku joskus ollut hieman mielenkiintoinen aihe, mutta mä oon ollut aika pelokas koko elämäni niinku tavallaan menettämään kontrollin. Mä sanon huumeille jyrkän no-no. Jyrkän no-no. Very jyrkän no-no, koska mun mielestä ne on aika lailla katapolisia elämälle. Katapolisia elämälle, ei lihaksistolle. No kai. Aante, molemmilla podiaiheinen podcast, niin... Kaikelle elämiselle elämä. Hessu, tuppa helvettiin sitä nyt. Heitätkö hirveät nakit silmille tai häirinyt, koska mä otin jo kengät pois, eli ei sillä niin väliä. Tuli just salilta. Ei se mitään. Mitäs teit? Mä tein takareisiä ja hinkuttelin itseäni. Hinkuttit itseäsi takareisi koneessa? Kyllä. Elämys oli sellainen, sanotaanko, satumainen. Mä vähän korjaan mun asentoa, oli vähän liian rento olo. Mites toi pumppu voi? Pumppu hakkaa. Hakkaa tasassa tahtiin vai? Milloin oot saanut viimeksi persereikä? En ole pyytänyt, enkä ole mitenkään innostunut. Eli sä et ole kovin aktiivinen tällä alalla? Ei mua kiinnosta se. Persereikä ei ole sulla mielessä? Ei ole mun juttu. Vittu, se pyörii mulla mielessä. Sähän sanoit, että reiden respassa oltiin, niin Allu sanoi yhtäkkiä. Mulla pyörii vaan mielessä persereijät. Niin, mutta se ja, on ihan oikeesti. Okei, Julle tuli paikalle ja sanoi heti, että no nyt ollaan asiassa. Mutta se oletti sen väärin. Otapa tuosta lipasen pikkasen. Se oletti sen, että mulla pyörii miesten persereikä mielessä. Sä oot homokammonen kaappihomo loppujen lopuksi. En mä kaappihomo, mä oon vähän homokammonen. Sä puhut niin paljon perärööristä, että sä haluaisit kairaa jotakin... Tiedätkö sä, jos Stefania siinä sä olit jättänyt vaan jutun siihen, että sä haluat kairaa. Niin kuin mä halusin oikeasti, niin kuin mä sanoin sulle aikaisemmin tuolla reenin jälkeen, mä halusin oikeasti kairaa, niin kuin syventyä siis aihoseen. Sä haluat sen Staffan, joka tulee se joten, o allan jaska, du måste göra mig från att baksida. Ei se ole vaan mun juttu. Ajattelepa kuinka niin kun pallit hakkaa vastakkain tuolta, kun sä hakkaat sitä menemään takapäin. Ei se ole vaan hyvä Mitä helvettiä me puhutaan?
Sinähän tätä homoa otit keskusta. Mä oon yrittänyt kairata koko ajan niin normaalireikää, mutta sä toit miehen reijän tähän. Hespe, tuus tänne. Sä vittu puhaltelit tän taas tällaiseen usvaan tän koko toimista. Mun mielestä tää on vähän semmoista niinku kotoisaa silloin. Ai niinku, ahaa, nyt mä voin jo vähän niinku visualisoida, minkälaista tulo himassa. Joo, kaksi pössyttelee. Sellainen kunnon usva siellä. Joo. Tota, Markuksen kanssa tänään teit Insta-liveä. Eka kertaa koitin sitä, koska Vatanen teki päivällä Insta-liveä. Se käveli juoksumatolla, pisti siihen puhelimen ja rupesi höpöttelemään. Sanoi, että aika kuluu paremmin. Sitten se sanoi siinä, että ehkä salitreenin tekeminen voisi olla hiukan haasteellista tuota puhelimen kanssa. Jätkä otti heti siitä, vittu mä näytän sulle. Minä ajattelin, että mähän perkele koitan tänään ja mä otin sitten luurin kouraa ja 821 katsoja oli ensimmäisen 30 minuutin aikana. Paljon? 821. Oho, aika ja kova. Sitten se katkee 30 minuutin, se heti painettiin uudestaan connection ja se viimeisen 30 minuuttia, missä oli respalatin ja oli pettino ja muuta. Siitä oli 529 katsoja. Aika kova. Kokonaisuudessaan katsoja. On, mutta oikeasti aika paljon. Mä sanoin itsekin, että mun täytyy varmaan jossain vaiheessa itsekin testata tuota, mutta toi salilla mä en oikein, vähän liian tollanen niin kuin intensiivinen meno, mutta tossa niin kuin tavallaan loppujäädyttelyssä se toimisi valtavan hyvin, koska siinä pääsee kosketuksiin siinä niin kuin tavallaan ihmisten kanssa, ketkä katsoo sitä ja pääsee keskustelemaan heidän kanssaan online. No joo, ja tota, se on sikäli, että mä en tallentanut sitä minnekään, että se on mennyt, että älkää ihmetelkö, it's gone jollain forever, ja se on se vähän pointti, kun se on live, niin se tulee ja menee sitä enää ohutella minnekään. Että ootko seurannut Vatasen tekemistä? Siitä sen ulkosalia. Ei vaan hänen kroppansa muuttumista. Olen, mä käynytkin siellä reinaamassa ja kyllähän minä tiedän. Se on, siis, Vatanen on laihtunut, niin kuin, se on laihdutuskuurilla ollut. Mutta se on kyllä oikeasti onnistunut siinä erittäin hyvin. No on, tuommoisella tasoilla. On, mutta siis mun mielestä hänen niin kuin hyvät puolensa ovat tulleet niin kuin esille. Kun viimeksi mä näin häntä silloin niin kuin ihan ensimmäistä kertaa, hän ei nyt millään pahalla Vatanen, mutta hieman lihava kolta vaikutit, mutta nyt kun sitten otit lihaksesi esille, niin täytyy sanoa, että vaikuttava näky. No, ollaan Vatanen, se on semmoinen beach boy nyt. Se on vähän vaalea mun makuun, mutta tota. Sä oot tommonen afgaani. No mutta sehän sanoi, että sä oot ottanut solariumia, kun mä sanoin, että ne lamput on kyllä jotain ihan tekohöpöä, kun ei se kyllä oikein toimi. Fikkarit tulee sieltä. Vatanen, sua on vedetetty. Se ei oikein niin kuin natsaa kyllä tuohon ukkoon toimintaan. Vähän ledilamppu näyttää siis. Kelvinit alas ja menoksi. Mulkin tuli mieleen sellainen White Punisher. Mutta se treenaa oikeasti niin kuin kovaa. Sillä kun tuossa vedettiin kimpas reeni, niin tiedätkö, mulla oli ihan sellainen pieni kuvitelma perseessä, että mä nyt vähän pääsen kyykyttämään. Mutta tiedätkö, siinä kävi silleen, että allu vittu, en nyt maannut lattialla, mutta kyllä mä puuskutin ihan täysin siellä. Ja toinen tuli melko freshinä siinä vieressä. No niin. Nyt pannaan, nyt mennään. Vielä tulee. Piedätkö? Häh? Sä näytit ihan siltä, kun sä olisit päätänyt skeidaa ulos. Ennen mä katson äänitasomittareita. Aa, sulla on tarkkaileva kontrolli käsi. Mä oon samaan aikaan hosti, vieras sekä äänitarkkailija. Et sä vieras oot tässä talossa. Sä oot ihan niinku omaa väkeä. No miksi sä valitat sitten, että tulee höyry? Jos mä oon niinku kun kotona, niin. No anteeksi, nyt minä en ottanut huomioon tuota, mutta mä en ole tottunut tuohon, että täällä on vittu tällaista usvasta. Aina jos mä farttaan, niin sä rupeat sanoa, niin en mä oikein tunne kotoiseksi mun oloa, jos mä tehdään niin kuin mä haluan. Voi hirvitys, nyt mä oon tosi paholainen, mutta tota, voit tuntea itsesi kotoisin. Et jos jotenkin haluat riisua housuun tai ruveta helttumaan persettä mulle tai ehdottelemaan seksiä, niin be my guest. Otan tämän kaiken. Kuin. Mitä mä oon käsittänyt, niin sä et asu vielä mun himassa, joten mä en oo silloin kuin kotona, jos mä heiluttelen sulle kullia tässä. No mut tota, sä sanoit sen maagisen sanan siinä välissä vielä. You never know, niin kun tää juttu alkoi, niin you never know. Tästä pääsemme taas hyvin hyvin vahvalla aasisilla takaisin siihen, että sä oot kaappihomo. Saattaa mus ehkä olla sellaista piileviä panemisen tahtomuksia anaalireikää, mutta mä koitan pidättäytyä kuitenkin naisen anaalireikässä. Joo, ja voi telakoitua sitten jonkun toisen kanssa, mä en suosu telakoitumaan. Mitä vittua, jos mä jonkun kanssa telakoituisin, niin kyllähän vittu ihan ehdottomasti olisi niin kuin Mike Chirre. Joo, mutta se olisi sitten meidän kuolinvuotella, sanotaan, että kun me kuollaan samaan aikaan, niin me telakoidutaan ennen maksasyöpää, kummakin kuolee. Terminaalivaiheessa mennään telakoidutaan, eikä suostuta vittu lähteä pois. Eli kun ne tulee ne tädit ja sedät, ottaa sanoo, vittu me aletaan syömälakkoa, josta irrotaan temeen. Mitä vittu? Siis vähän ahdas mielestä kyllä. Ajattelepa nyt oikeesti, jos mulla olisi niinku ihan välttämättä päästä penetroitumaan jonkun persereikään. Niin eikö sä mukaan antaisi pikkasen niinku pääntyöntä?
Se on pari senttiä vaan. Silleen, että se dippaa vaan, tiedätkö? Ei tarvii niinku ruveta hässimään. Se on pikkuinen dippaus. Anna tallukondalle pikkusormen, niin sinne tulee käydä. Koko reija, vittu. Runno. Ei. Hessutus pois sieltä nyt, ei tota koiraa voi ottaa tänne. Se siivoo sun lattiat eikä saa yhtään palkkaa. Hessu! Vittu, mä oikeesti mun täytyy sanoa, että tosta allukondasta on nyt puhuttu ihan liikaa. Niin sä sanoit hassusti Insta-livestä allukonda kohta klisee. Ei se klisee tarkoita sitä. No mut siitä on puhuttu liikaa. Se on käsite, se on meemi kohta, kun sitä joku tekee jonkun näköisen. Joo, mut itse se on... Hessu! Se on oikeesti siitä on niinku... Mitä toi syö toi koira koko? Hessu! Se hakee naksuja tuolta. Eikö se ole jotakin satana? Mikä toi on? Mä en tiedä. Se on luun pala. Vittu sä oot tyhmä. Se on luun pala! No syö se paskaluus ja ripuloi sitten mun asia. Tarkista nyt asiaa, kun mä en ole ihan varma. Eikä se koira mitään rasselia syö. Kyllä se voi syödä sitäkin. Ole siinä nyt. Se on sentään AVJ Stylingin tavoin. AVJ Styling! Kyllä mäkin syösin rasselit täältä vittu. Varmaan syökin dietillä vielä. Vittu oikeesti, sä varmasti näet lehdistä, että jonnekin paikkakunta, oliko se Tampereella, kun meni 27 miljoonaa? 3 koplaa ja kaikki jäi töihin, vittu mitä uunaa. No ei mä tarkoittanut sitä, mutta anyway joku, siis se meni 3, eli yksi ei saanutkaan sitä. 3 koplaa astiakaapissa ja täyttänyt sitä, juuri luin kun kävin hakemassa tuon kolan, niin tuossa tiskillä venasin erittäin hapan myyjä Lauttasaaren sellillä, terveisiä vaan tein sille naiselle siellä. Eikö se sanonut sulle moi? Joo, mutta siis, niin mä sit, joo, pidä kolapullos, mä sen sanon. Oi, siis. Anyways. Niin 3 kaveria voitti, oli astiakaapissa säilyttänyt. En tiedä, miksi lööpeä lukee, että astiakaapissa säilyttänyt. Mitä vittu, missä se olisi ollut? No, mutta siitä halutaan tehdä tollanen, että se olisi melkein hukuksissa, kuinka dramaattista se olisi saattanut tuotua. 3 jäbää, 27 miltsiä ja kaikki sanoo, että minä jään töihin putkimieheksi. Vitun uuno. No, ehkä pitää se saattaa, ihan vajaa. Se ihan saattaa vajaa. Se mieli muuttua tuossa sanotaanko parin kuukauden sisällä. Niin, ja meni vähän väärään osoitteeseen, jätkät jää töihin vielä. No se kyllä joo. Eli vahjoittakaa ne rahat lastensairaalalle sitten. Se sai parikymmentä miljoonaa, plus 20 miljoonaa per päivä. Joo, sehän helahti kaikille semmoinen 26 miltsiä. Jos nyt ihan tosta noin päähän palkähtää ensimmäinen ajatus, mitä sä tekisit, kun sä olisit saanut tollanen aika suurehko lottovoitto? Ja mitä tekisi? Niin. Ostaisi aika paljon kiinteistöä ensimmäinen. Ai se oli ensimmäinen ajatus, mitä sä tekisit. No. Ihan ensin first thing. Mä lähdin ostaa kiinteistöjä, mä voitin lotossa. Jippii! Joo, en mä nyt siis, eikä miten järkevästi, kyllä mä kiinteistöjä varmaan sijoittaisin aika ison mällin sieltä. Vittu sä oot mielikuvitus, paljonko köyhä, se miltsi, paska. Mitä voitin? 20, mitä? Sanotaan 28 miljoonaa. 28 miljoonaa. Kiinteistöjä 8 miltsillä ainakin. Siis first thing, ihan kun en sä saat lopukäteen. Mä opetin tietenkin, alkaisin skauttua, maksasin jollekin tyypille, joka saa katsoa mulle, että boring, missä taustalla. Boring, fucking. Autokauppaahan mä painasin. Vai. Kyllä, mielikuvitusköyhä jätkä. Autokauppa. Mä olisin ottanut mun... Mä olisin tehnyt sillä, että mä olisin ensimmäisen viikon, mä olisin ottanut mun Leilan mukaan ja lähtenyt Tahitille. Ja siellä Tahitilla mä olisin pistänyt elämän niin ranttaliksi. Ai, että sä siis valitset kaikesta sun 28 miljoonaa euroa rahaa ja sä meet vitun Tahitille. Joo, mä olisin lähtenyt sieltä. Toi on vähän sama, kun sais valita minkä tahansa ruokapaikan, sä meet satana Masalan grillille. Hei, mut nyt otetaan huomioon, että Allu ei ole mikään niinku tavallinen niinku... Mä oon tavallista rahvasta. Tahiti on mulle aika eksoottinen paikka. Siellä mä oisin oikeesti, mä oisin elänyt kuin herrat siellä, sanotaanko noin 3 päivää. Sitten mä oisin lentänyt sieltä esimerkiksi Honolulu. Ja sit mä oisin ollut siellä jossain bungalow-tyylisessä, mutta kuitenkin sviitissä. Ja olisin vittu pannu mun emäntääni koko elämän täydeltä. Mä oisin heitellyt seteleitä samalla, kun mä roiskin spermaa joka suuntaan. Eikö sä muuten panis, jos sä pääsit sinne? Totta vitussa, mutta tähän riittyy tää seteleiden heiluttelu. Voithan sä monopolirahaa heilutella ja ei, painaa kirkkonumaa. Se on ihan sama, jos sä heiluttelisit niinku tavallaan munan jatketta. Sä tiedät, että se ei ole aito, vaikka sä hakkaisit sillä niinku pillun lähellä. Vittu, mikä dildulla hakkaisit. Vittu, kato, kohta sä oot iso. Mut sä tiedät, että on syvällä sisimmässä, että se ei ole aito. Hesu! Hesu! Hesu, tuu tänne! Vittu, sä kuulostat homolta, kun sä huusit. Hesu! En kantukompa mei! En ihan kuulostanut tolta, ehkä sä vähän liioittelet. Kuulin, kumminkin on aika väärin. Et ruve panemaan mua, koira. Ei se. Sä oot ihan testosteronirikas. Testosteronirikas henkilö se ei, tällä se hetkellä. 28 miltsiä, aika paljon rahaa. On. Se. Kyllä sillä aika makeat autot saisi, autotallit ja erärannasta yläkerrat itselle ja kaikkea kivaa. Se meinas kaatua.
Mä menisin kyllä matkustelemaan sitten myöhemmin, mutta eka mä hommaisin täältä kaikennäköistä kivaa. Se jalka koski mun meisseliä ja mä vähän kiihotuin. Onko tää väärin? Osoittaa vaan, että sulla on ehkä vähän liikaakin kamaa kierrosit sitten. No mutta... Vaikka hei, mun minimoitu kyllä. Nyt tota... Mä oon itse asiassa vähän kautta rantain kuullut, kuinka ihmiset epäilevät nyt tästä minun turpoamisesta ja tästä kuinka... Että mulla olisi niinku aivan järjettömiä määriä ja mitä eksoottisimpia juttuja. Jos mä kuulin, saan sanoa, niin... Mä kuulin kautta rantain tällaisia asioita ja... Ensinnäkin ihmiset otette ihan tervetuloa juttelemaan mulle ihan päin vastaan, ihan päin naamaankin kysymään asiasta, niin ei tarvitse tavallaan selän takana mennä kyselemään ja puhumaan. Onko tämä taas netissä ollut vai? Tämä on Major Salilta. Kuka siellä on? No mutta anyway. Mutta kuitenkin, jos nyt ollaan rehellisiä, ja nyt mennään, tämä on ehkä sellaista tietoa, mitä nyt sellaiset ihmiset voi laittaa korvansa kiinni, ketkä aikovat matkia minua, mutta... Eli tällä hetkellä mennään ihan basic tavaralla ja sanoisin, että noin puolet siitä, mitä mä oon normaalisti käyttänyt. Ja nyt oikeasti puhutaan mulle hyvin, hyvin, hyvin pienistä. Se, että onko tämä nyt normaalitasolla sitten pientä, niin mä en muiden aineiden käyttöstä niin hirveästi tiedä, mutta tämä on mun ikkunassani erittäin, erittäin pientä. Minä sanon, että sulla on normaalia harrastajaa pienemmät tasot määrä tällä hetkellä. Pienemmät tasot. Pienemmät määrät. Hyvin, hyvin moderatesta. Okei, sanotaan yksi ainoa compoundi, se 500 mg testosteronia. Jep. Niin, ja jos se on sen verran, niin se ei mikään muu ole järkeä olla korkealla, koska testosteroni esimerkiksi ja nantroloni pitää olla puolet teston määrästä ja tämmöistä, niin me ei voida silloin mennä anabolisesti hirveän korkealle. Eli määrät on ihan törkeen alhaiset verrattuna siihen, mitä periaatteessa luullaan, että tarvitaan. Joo, niin kuin mä sanoin, niin noin puolet tosiaan, ja ne ihmiset tavallaan, niin kuin, no ihmiset on seurannut ja nähnyt kuvia kehitystä, kuinka sitten sitä tuli sitä massaa tosiaan tuossa 4 viikon aikana lähestulkoon 10 kiloa, niin se ei oikeasti johtunut siitä, että mulla olisi ollut kierrossa ihan vittu, mä olisin käyttänyt rahaa hirveitä määriä tähän juttuun, tai mulla olisi ollut ihan järkyttävät määrät tavaraa päällä. Siinä mä luulen, että toi lääkkeen vaste tuli tuossa niinku offin aikana paljon paremmaksi, ja myöskin kroppa oli vastaanottavainen. Myöskin niinku tuo ruokailuhomma, kun oli niinku plakkarissa, niin se nasahti oikeasti niinku itsellenikin hieman yllätyksenä, kuinka nopeasti se tuli. Ja sitten se oli tosi raskasta kropallekin, kuten ollaan puhuttu. Kyllä se luunpalainen on, mitä se tuossa horkki. Joo, se saa vetää sitä. Se on se yhtälö, mikä sinä on nyt, että se treeni optimoitiin, ruoka optimoitiin, ja ruokailussakin meillä on alun koko ajan laitettu, että me on säännöllisesti hinattu ylöspäin sitä kalorimäärää, ei kerralla 3 tonnista 4,5, vaan nostettu hiljalleen, katsottu, koska se alkaa oikeasti niin kuin olemaan tarpeeksi. Ja silti mennään alle edelleen, eikö se niin ole? Joo, nyt on siis myöntää täytyy, että on tosi vaikea saada sisuksiin täsmälleen koko aika samaa kalorimääriä, mutta pysytään 4800-5500 välissä. Ja sanotaan, että plus 5000 syöminen, tai edes juominen, se alkaa olemaan se on haastavaa. Aika tuskaa jo, päivittäinen. Se on haastavaa, koska se, että jos olisit yhden päivän niin kuin vaikka tosi pienellä kalorilla, niin seuraavan päivänä sun on helppo vetää se siitä kuin iso mälli. Mutta kun se joka päivä isket sitä samaa tööttiä sinne, niin se on vähän haastavaa. Vai Majorsilla on semmoista epäteltä? Mä kuulin 3 eri taholta itse asiassa tästä. Jotka sä olevat sanoneet, että joku yksi on puhunut vai 3 joo, eri? Eli mä no niin, kuulin, joo. Että... Näin tämä keskustelu lähtee. Anna kun mä en rupea veikkaa ketään, mutta arvaan paikan. Ei sillä ole mitään väliä, kuka sen sanoo, mutta kuitenkin. Ja veikkaa, että sillä ei ole mitään varaa puhua. No mutta kuitenkin se, mutta siitä sitten se tavallaan keskustelu äityi siitä sitten muutenkin näihin käyttökokemuksiin ja muuhun, mutta tota, se lähti vähän liikkeelle. Mun mielestä lähti, jokainen ketä otti aiheen puheeksi, niin oli silleen, että mä kuulin, että toi sano. Ja toi sanoi, että sulla olisi ja näin. Joo, ja sanotaan nyt tähän, että ei pidä paikkaansa. No, mutta hei, niin paljon kun on ihmisiä, niin paljon mahtuu puhetta ilmaan. Mutta no. Mä haluaisin vaan kertoa teille kaikille, että ei tarvii tavallaan miettiä päätänsä puhki illalla nukkumaan mennessä, että kuinka paljon se allu työntää kamaa persiiseen. Vai työntääkö se mitään sinne persiiseen? Työntää, jos kiihottuu siitä. Niin.
Mikä tapansa toisellakin? Toiset käyttää naisia seksiä, toiset miettii allun kuureja. Niin, se on hyvä vaan, että niin. Joku saa elämän ilon siitä, että ne miettii tuollaista puhua paskaa tuolla sillä takaa. Ei, tämä nyt riittää oikein urakolla. No, mutta nyt tuli oikaistua asia, niin tiedättepähän ainakin. No, arva uskoko ei. No, koska treenillä ruokavaliolla voi tehdä asialle. Treenillä ruokavaliolla ei koskaan voi olla mitään merkitystä, se on vaan lääkkeet. No mutta et sä voi niin. Tehdä asialle mitään. Jos konkreettisesti tulla sitten katsomaan, kun mä injektoin ja itseeni. No käypä, mutta testotasot testiin. Niin. Käy ota verikokeet, näytä siinä. Ei sekään kerro määriä välttämättä. No ei se kerro, mutta ei se, kyllä, ei se hirveän korkealla kannassa ole. Niin, no mutta kuitenkin. Mun mielestä tämä aihe on nyt tälleen taputeltu, niin ihmiset saivat nyt taas voita leivänsä päälle. Näin poispäin. Jos nyt sitten jatkaisimme tähän, meidän podcastia ei ole kuunneltu kovin paljon viimeksi. Viimeisin oli notkahti, viimeisin. Muuten se on tasaisesti laskenut, mutta ei näin paljon notkahtanut. Joten meillä oli vähän tuossa vähän ajatuksessa, että me lopetetaan tämän tekeminen, koska ei ihmisiä. Ja mihinkä tapahtui se notkahtaminen? Heti kun kikijutut loppu, alkoi tippumaan alaspäin. Mutta se mulla oli oikeasti, siis mulla oli sellainen fiilis, että tämä on last one. Joten mä preppasin vähän itteeni. Ja mä meinasin, että mä teen tästä niinku limasimman ja karmeimman podcastin ever. Mut sit kun mä tulin tähän ja mä niinku mainitsin, että tää hei last dance for us, niin sit sä sanoit, että no ei tää välttämättä oo, koska ei, mulla oli mielessäni tällaisia asioita. Et sä voisit sanoa kuin viimeisen sitten oikeesti. Ei, mut siis niinku, jos tää olisi ollut last one, jos tää on nyt... Elikkä sä pelasit niin, että sä saat sen kuitenkin. Ei, kun mä olisin oikeesti, mulla oli, huomatsi, että mulla on mittanauha tuo valmiina. Joo. Mä oisin vetänyt vehkeä esille, mulla oltais mitattu mun lerssi, ei täydessä latingissa, mutta heiluva. Okei, mä päätin just, me ei lopeta koskaan. Jos oisit saanut olla kunniana pitää sitä mittanauhaa siinä. Me tehdään tätä forever. Mä toivon, että sä kuolet viimeistään 85-vuotiaana, koska saattaa olla vähän vitun kuiva juttu, kun 90, mä olin, jumata allu, sä oot 103, mä oon 100, niin, 100 niin, vitun kyllä. 10, ja ei helvetin 16, me ei päästä ikinä lopettaa, ja mähän en sun kyrpää mittaa. Älä nyt ole tollanen. Konkreettisesti oltaisiin nyt sitten oikeasti katsottu, että kuinka iso se vehe allulla sitten oikeasti onkaan. Edelleen, tuli kiusallinen yskäsy. Mä oon edelleen sitä mieltä, että se on pieni ja ruva. Ei ole sun kaunis ja komeaa, sillä on, sitä on kehuttu. Sitä on kehuttu. Se on pieni ja ruma, pikkuinen nerdi. No, ei se ole. Se on katkarapuna kyllä myöskin tunnettu. Mutta koska me viime vuonna voitettiin parhaimman podcastin titteli, niin mä ajattelin, että me ainakin tämä vuosi yritetään pitää. Jos joku muu meiltä sen vie, me voidaan sanoa, että meidän on aika lopettaa tämä homma. Mun täytyy käydä hakemaan lisää pullavaa, koska katabolia iskee mun lihaksiin ja mä tarvin hirveän paljon hiilaria ja mulla on tänään pullava päivä. Alrighty then. Mä en anna yhtään Maikille. Mä en tarvi sun pullaa. Kohta voidaan vetää tuetta. Vedetään ilman vaatteita. Häh? Miksi se vaatteet, kun ei ihmiset näe kuitenkaan? Silloin tulee korkeampi ääni. Ja kukaan ei olisi uskonut, että me mitattu, olisi ollut 2 senttiä tai 20. Kukaan ei olisi uskonut kuitenkaan. Että ei ne mitään oikeasti mitään. Se olisi pitänyt livenä nauhoittaa Snapchattiin tai johonkin vastaavaan. Ja koirasta tuli paras kaveri juuri tällä hetkellä sulle. Mä en ole niin rohkea, että mä näyttäisin sille vehkäni livenä. Se vaatii aika paljon rohkeutta. Näyttää. Se on tavallaan... Kun altaistaisit sydämesi kaikkien nähtäville. Kaikkein arimpasi. Arimpasi? Mm. Kato. Jos joku ei tykkääkään siitä, että se on niin suora ja niin nahkainen. Eikö tai... se kalluppi kertonut jo, että suora on epänormaali? Niin. No sit mä olisin tavallaan altistanut itseni toisten ihmisten naurettavaksi. Mä en uskaltaudu siihen. Mä veikkaan, että sä oot altistanut aikoja sitten. Jokainen, joka itsensä internettiin laittaa julkisesti, altistaa itsensä ihmisen naurettavaksi. Oista vähän kateellinen, kun mä vedän pullavaa tässä. Mä en tiedä, onko mä hirveän kateellinen, kun mulla on rahaa ostaa yksi helvetin pullava tuosta kaupasta. Ei mä en osta. Tää on tahdon voimaa. Tämä on tahdonvoimaa. Minä en sun pullavaa tarvi. Mä oon aloitin cycle dietin toisessa päivänä. Mä pidän siinä ja pysyn siinä kuin tikku paskas, kuten sanoin. Sun ääni alkoi kohomaan. Sua vähän vituttaa. Ei, vaan mä vittunun siitä, että mä sä epäilet, että mä olisin mukaan joku selkärangaton mato. Mitä? Anteeksi, toimittaa sun kielikuva oli kovin tällainen visuaalinen.
Mulla kun nyt tosiaan on kyrpä ja pillu mielessä ja sä rupet puhumaan selkärangattomista madoista, niin mä näen vaan sen valtaisen käärmeen. Sä näet vaan yksisilmäisen alukon. Kyllä, nimenomaan sen valtaisen käärmeen mielessä. Yksisilmäinen kostaja. Me ei oo saatu sitä fucking huoraa tänne. Me hommataan se kyllä vielä. Mutta nyt voi ottaa puhelua, että seksilinjalle live taltiointi. Ja keskustella puhelintytön kanssa. Ja kertoo, kysellä, minkälaisia jätkiä tänne soittaa. Ja päättyykö nämä aina niin kuin siihen, että mies laukee? Vai tapahtuuko silleen, että sä et saa miestä laukeamaan? Anteeksi, mä... Voi vittu, mikä jätkä. Mä avasin säpi, että tehdään kuetaata tänne. Niin kerro uudestaan. Vittu sä oot, mulukku. Mulla on ota hetki. Snapchat kuetaa, pakotus podcast, Allun kanssa täällä. Mitä tähän nauhoit? Noniin, ootas. Vittu, mä oon hyvä. Snapperi snap kuetaa, Allu syö täällä pullavaa. Mulla on enemmän tätä töhnää sormissa, joten vittu, kuin suussa. Laittakaa tulemaan nyt. Mä laitan tän tohon autoliittolehden päällä ja töhrään sormeni tähän sohvaan. Asiakkaat saa vittu tahmaset perseet, kun istut. Ei ne luulee, kun sä täällä oot, että se on kyllä siemen nestettä. Se on, voi olla hyvin mahdollista. Mä en oikeesti, mun täytyy sanoa, että mun siemennestepussit on täydet all the time. Tiedätkö sä, mihin menee siemenneste, jos kassit on ihan täynnä? En tiedä. Lisää kiveksiä siihen viereen. Ai jaa, mun emäntä sanoi, että kun se hiplutteli mun palleja tuossa vähän aikaa sitten, sanoi, että nämä on isontunut. Joo, kun ne alkaa täyttymään, mutta sen jälkeen ne menee lisäkiväksi ja sitten alkaa imeytyä elimistö, jos ei purkauduta. Nyt kun aloitettiin kiveskeskustelu, niin onhan sanomattakin selvää, että tällaisella ihmisellä kuin minä nyt viittaa sinuun millään tavalla, mutta kohonesit on hieman pienemmät kuin normaali ihminen. Totta kai, kun testosteronituotanto ei tarvita, kun sitä ulkosta tulee, niin silloin keho antaa signaalin kiveksille aivoista, että älkääpäs pojat hötkyl, ottakaa pikku loma tässä, että tulee tavaraa importtina nyt niin perkeleesti. Ja silloin kohonesit ottaa loma ja pienenee vallan mainiosti. Kuvailepa minulle, ei vehettä se ei tarvitse kuvailla, me tiedetään kaikki, että se kaartuu niin vitusti vasemmalle, mutta yläviisto on vasemmalle. Joo, sinne jonnekin hornan tuuttiin, ikinä osu maaliinsa. Edelläkin niin, on periskooppi. Sun kohonesit, onko ne niinku minkä kokoiset? Jos ajatellaan niinku, tiedätkö, persikka, se on vaan aika niinku oikea kohones. Ootas, minkä mä keksisin, jos meillä on viinirypäle, se on liian pieni, reippaasti. Aha, ja oliko reippaasti? On nyt rehellinen. Ootas nyt, rehellinen. Mä sanoisin, että... Ei vittu oo ton kokoiset, ei varmana oo ton kokoiset. En mä tarkoita paksuutta, vaan niinku, jos me... Ei, vaikka sä vedät ne miten päin, niin ei oo ton kokoiset. Se on ovaali. Ei ole, joo, mutta sulla ei oo ton kokoiset kivekset. On. Ei varmana ole. Ei varmana ole. Se piti sormiansa noin tulitikkuaskin päässä toisistaan. Allu yrittää psyykkää mua näyttämään. Vittu, sulle ei ole noin. Sit se pitäisi näyttää silleen, että kassit on vittu niin vedetty ne kireeksi. Ei varmana ole ton kokoisen. Häh? No, ei ole. Vittu, mä mittaan ne sulle. No, vittu, sen sanon sulle satana. Ei, se on epäluotettava lausunto sulta. Et sä voi itse tulla mulle vittu elvistelemaan. Pitääkö mun ottaa snappi mun tyttöystävää, että näyttää saman ei, sormimerkin? Kun sun tyttöystävä täytyy sanoa se mitta. Valehtelematta. No minähän pistän kulli suussa möngertää, niin sit ei, ole hiljaa. Siis viinirypäle on aivan liian pieni, mutta luumu on aivan liian iso. No, silloin välimaasto on kuitenkin aika mä en moinen. Keksi mitään semmoista, mikä nyt on se siinä välissä esimerkiksi. Onks no, jos nyt puhutaan oikeasti senttimetreistä ja silleen, että se otetaan niinku päästä päähän isoimmalta alueelta. Mä veikkasin, mitä tää sitten olisi, 3,5-4 senttiä? Tuossa on se 4-5 senttiä. Joo. Vittu kauheet kohonesit sulla kyllä täytyy sanoa. Mulla on ihan vitun pienet kohonesit. Kävitsä testaamassa? Mä kävin testaamassa. Kun tää koira istuu tässä mun kassien päin, niin mä pääsin. Joo, no nyt menee todella vitun. Mut siis oikeesti mä sanoin, että mun pallikoko, siis se on varmaan niin kuin jotain luokkaa 2,5. Se on ihan normaali, että ne pienenee. Joo, mutta sä näytit vittu, tollanen vittu vanha ruuna vittu, näytti 5 sentin kassien vittu. Siitähän tulee myös sekin, että podarilla on pienet munat. Vaikka ne oikeasti se itse stonga näyttää isommalta, kun se roikkuu alempana kuin ne kassit. Se mikä on hirveämpää kuin kassit, joka roikkuu alempana kuin slerba. Se kyllä, mutta siis jos ajatellaan podarireisiä, niin kyllä siellä aikamoinen vehe täytyy vittu olla sen välissä, että se näyttää niin kuin kanunalta. Ajattelepa oikeasti niin kuin kunnon, no vittu Peterin reidet. No en mä nyt mieti jotenkin lihavaa miestä, jos se on siellä äskisijassa vielä. Niin, no joo, kyllä se sielläkin. Se vasta tarviikin meinaa. Sitten taas jos ajatellaan, että jos on tosi sellaiset niin kuin hintulat jalat ja rasvaprosentti tosi pieni,
Niin ei se ole kovin kummonen vähän tarvitse heivoa. No, kyllähän näyttää. Se periaatteessa joo, voi näyttää periaatteessa niin kuin isommalta. Niin kuin illuusiohan siihen tapahtuu. Illuusiohan siinä tulee. Et, tota, sulla on kauhea finni tuossa vittu tuossa hauiksessa. Joo, mä en tiedä mistä vitusta se sinne jotain. En todellakaan ole, ei mun tarvitse lyödä mihinkään hauiksi. Löysit kuitenkin. Jos no en todellakaan, inhottava. Hauikseen. Sulla on vittu ihan kauhea patti siinä. No mistä mä en tiedä, miksi siinä on tullut, saatana. Se on jotain epäpuhtauksia. Tuskin. Jotain kevyt metalleja. Oo, en. Mähän just siivoisin ruokavalion kokonaan. Mä syön jauhelihaa, makaronia, riisipuuroa ja sit tota, siinä ne olikin. Paljon sulla on pinnoja tossa jauhelihassa? 7 verran. Eli sä vedät melkein sitä kaikkein puhtautta. Joo, mutta mä lisään 20 grammaa jokaiseen ateriaan mozzarella juustoraastetta, jos on 24 rasvaa sadassa. Siitä tulee... Siitä tuleekin ihan perkele. Kauheeta lantaa. Vittu, tää on ihana tää koira. Täytyy siitä mä tulee hyvää. Lämmittää mun kasseja tällä. Vastataanko johonkin kysymykseen? Kassit. Tyyli. Kassit. J. Miggo kysyy meiltä erittäin haastavasti, missä pyörii kaverilla kalorit? Mulla no, 3,5 tonnia allu 4200-5500. Hei, nyt tähän ennen kuin otat seuraavan kysymyksen, niin tota... Otatko sä seuraavan kysymyksen? Ei ole tullut. Okei. Okay. Anna tulla vaan. Jos, nyt puhutaan oikeasti jos. Niin? Jos sulla olisi, niin kuin, mehän tiedetään kaikki, että sulla ei ole. Mutta jos sulla olisi. Joo. Sellainen kauhea meisseli. Sellainen vittu, tiedätkö sellainen, että kun sä vedät sen esille, niin naiset no. Ne haukkoo henkeänsä, kun sä tuut huoneeseen. Ja... No ne haukkoo niin... henkeä nyt jo, niin mä haluaisin tietää. Olisiko sulla mitään mittaa antaa? No puhutaan niin kuin reilusti. Plussan puolella kakkosesta. Mut niin mitä ei siitä? Siis, ei kakkonen ei riitä. Kyllä se siis sanotaan plus kolmasella alkava meisseli. Ei kolmasella semmoisia ei se oo. On. No mut siis se olisi henkeä salpaava näky. Kun sä menisit vittu oikeesti yleiseen saunatilaan tai johonkin pesuhuoneeseen ja sä tulisit sinne alasti, niin äijät vetäis vittu vehkeensä piiloon ja juoksis sieltä karkuun, että ei vittu, kun toi villiintyy, niin mehän kuollaan kaikki. En mä tietenkin sinkö mä yhtään mitään. Eli siis sä vaan piilottelisit se tai olisit... Mä varmaan olisin aika helvetin vittuntun siitä, että eihän täällä mitään oikein teekä sitten. Älä siis voi... Toi on pienimunasten miesten katkeruuden... Ei oo jos 30 senttisestä puhutaan. Ei, niin. Hei, vittu sä tunget vaikka nyrkkiä sinne pilluun, kun 30 sä vaan... senttinen ei koskaan edes kova. Se on liian paljon massaa. Se lerpattaa alavista. Oi, on niin pikkumunasten miesten vittu itkemistä. Hei, no kun älä, siis nyt kuvitellaan, että sulla on se vehe. No se olisi ihan vittu, siis sä, me puhutaan, me mennään 24 senttisiä, se on jo hirveä aisa. Niin ei nyt tarvitse vetää överiksi, mutta vittu sulla olisi metrin kokoinen, olisi se vittu ylipäin. Hei, no metri on ehkä kauko, se on vittu jo... No se on pieni munasten höpötystä, ei nyt puhuta mistään järjettömyyksistä. 30 senttinen oli jollakin jo 3,5, eikö se ollut joku äijä? Joo, ja se on ihan saanut lapsia, eli se on ihan vittu toimiva kyllä, peli. Se on jo kairannut, mutta se on, onhan se nyt vähän vitun... Hei, älyttömän kokoinen. 10 tuumaa on, siis jos saatat tosta pornosivua, sä laitat vittu 10 inch cock, niin se nyt tulee pilvin pimeä. Niin? No ei se ole mikään vittu. Paljon se 10? 20. 25 senttiä. No, varmaan maailmassa löytyy semmoisen, no, joo. Mut keskimääräisessä pituksessa, katsot Googlella, niin joku yli 20 alkaa olemaan siis ihan vitun promille. Okei, no mutta anyway, nyt puhutaan, että jos sulla olisi sellainen... No puhutaan 25 senttiä. Okei, jos sä haluat nyt konkretisoida sen hieman vähän vittu tähän valkoiseen tyyliin. Joo. Se ei ole ihan eli, niinku eli semmonen, musta kyrpä. Eli tosi iso semmoinen, mutta se olisi vielä täysin functional ja se olisi laitettavissa mihin... 25 senttiä ei ole mikään maailman iso kyrpä. Joo, mutta se olisi semmoinen kuitenkin iso, mutta ei epäkäytännöllisen iso. Tyyliin 35 senttiä, se vittu se olisi älytö. No joo, niin, mutta tota, siis... Niin silloin en mä... Eikö sä lesoilisi? En mitenkään. Et mitenkään? En. Jos sulla olisi oikeasti 30 senttinen vehe taskussas, silleen, että kun sä vedät tiukat farkut päälle, niin se näkyy tästä, kun se menee vittu kaarella. Mä en ole semmoinen ihminen, että mä lesoilen ylipäätänsä. No sä et omista sitä, niin sä et tiiä. No en mä lesoile rahallakaan. No se on eri asia kuin kyrpä. Kyrpä on oikeasti, se on en sulla. En mä lesoile mun onnellisella elämälläkään. Mikä et vähän sä oot syntynyt sen kanssa. Mä oon tehnyt sen itselleni. Niin, mutta sä et oo syntynyt. Sä oot syntynyt sen slerpan kanssa. En lesoisi slerpalakaan. Etkö? No en, miten sä voi lesoilla? No en mä tiedä, vittu. Mä tulisin salille. Heiluttelen YouTubessa, oot pannii saman tien sieltä.
Mä näyttäisin sitä livenä kaikille. Onneksi jumalata sulla ei semmoista ole, koska mä en vittu jaksaisi. Joka oikeesti, mä olisin tosi rasittava. Joka saatanan logissa pitäisi perkele olla allun kyrmällä. Kyllä. Oma vittu intro. Vittu, siis mä heltäisin ropellia, mä jäähdyttelisin sua niinku kuumana kesäpäivänä. Ai kato, mikä on vähän hikinen. Odota hetki, anteeksi, mä otan housut pois. Rum, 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 rum. Heiluttelisin naama edessä, että tuli vähän niinku tuuli iskeytys naamassa. No, sä varmaan, mä en tekisi niin. Mut mä siis... Se varmaan sitten niinku osoittaa, että sulla on aika pieni ruma. Joo, ei edelleen. Jos sulla on tarve niinku lesotella. Mä luulen, että mulla on varmasti, tiedätkö, ihan hitomoinen fetissi tuohon lerpan kokoon. Mä en tiedä, mistä se tulee, tommonen, mutta jos ei ihan mahdottoman pieni on, niin mä veikkaan, että ei tarvitse asioita miettiäkään, että olisiko se nyt vittu 25, riittääkö sille 25 jääpälä, haluaisiko se isomman ja onko se vähän, mä veikkaan, että 35 senttinen jääpä se tyyppi. Niin. Se varmaan on kironnut sitä, että vittu, voisihan tämä pienempikin. No joo, okei, okay, 35 senttiä, mutta et sanotaan, että jos se on sellainen, mutta jos olisit niinku esimerkiksi näyttelijä. No siis, okei, okay, joo, varmaan löytyisi, jos olisi joku 29, 28kin semmoinen hervoto. Mä veikkaan, että ehkä olisi pornoteollisuudessa paljon tarjontaa niinku töitä. Mä uskon kanssa, että joo, varmasti, mutta ja sit, olisit niinku tavallaan bravuri omassa lajissa. Eikä me puhuttu tästä, että emättimen pituushan oli joku hyvin... 18-20. Se venyy ihan mielettömästi. En mä tiedä, venyykö siinä mihin vatsalaukuun. Ihan mielettömästi. Mä veikkaan, että se slerpa pitkä menee lurpalle siellä. Ai niin, että se niin kuin mee oltu. Ei se, se ei, siitä mä luin kerran tästä, kun oliko se meidän jonkun podcastin jälkeen katsoin, että keskimittoja. Onko tämä tyttö vai poika? Ei kun joku sanoi mulle, että mä etin sitä, kun sä sanoit mulle se 35 tyyppi. Mä pääsin etsin sitä tyyppiä. Siitä tuli eli sulla rupeaa kiinnostaa. Totta kai, mua kiinnosti nähdä ylipäätään, minkä näköinen jätkä on, 35 kyrvä. Sä haluaisit nähdä sen vehkeet, jotka sitä jätkää. No ei sitä varmaan missään ole. Mutta tota niin, siinä selvisi, että ne valtavan kokoiset, ne ei pysy niinku kankena, vaan ne lähtee lerpattaa sen takia, että se veri, se massa on niin kova jo. Että ne ei vaan yksinkertaisesti... Pikkuinen nökö pysyy vittu satana taivaan. No, mutta tuota vartenhan lääkkeitä. Niin, mutta mä veikkaan, että se voi myös olla sen verran lutku, että se myös kääntyy. Niin. Sitten niin penetroituessa se tavallaan antaa myöden. Se antaa myöden siellä, että se voi ikään kuin kääntyä vähän, että se ei ole kuitenkaan ihan... Mutta harvemminpa sillä on tilaa. Tuollainen vehe yleensä on myöskin sit aika niin kuin, tiedätkö, niin kuin täynnä. Kyllä kai siellä niin sivuttaistilaa on heiluun, mutta jos sä oot ikinä pohjaa lyönyt, niin ei se nyt hirveän... Niin kuin, mikä ei, 30 senttinen emätin kellään on. Joo, mutta kyllä se antaa periksi paljon. Kyllä se oikeasti antaa paljon periksi. Kyllä mä oon niin kuin nähnyt vittu pornovideolta, kun sinne menee syntisen iso kalu. No, mutta niitä on myös sitten vähän hoonattu. Ei, se ei vaikuta asiaan millään tavalla. Oikeasti uskottaa pois, niin tiedätkö, vittu sä voit jyystää vittu ihan millä tahansa, mitä vettä tahansa, niin vittu se palautuu. Ei se nyt oikein mikään sellainen, että se jää sellaiseksi vittu töötiksi. Tästä erittäin mielenkiintoisen aiheeseen kysymykseen, kuten mikä on Allun lempi lihasryhmä treenata? Nyt on mikä mood killeri. Noni. Ai vittu, mikä olisi, no siis mä oon entinen penkkipunnertaja, niin kyllä rinta ja kädet on kaikkein favoritti tehdä, jos niitä pystyisi tekemään. Mutta nyt kun ei pysty tekemään, niin selkä on sellainen, ja varsinkin ylhäältä vetät liikkeet, mistä mä nautin niistä. Suunnattomasti, saan ihan uutta itseeni, kun oi kun se katsoi sinua täältä. Se inisee, sä voit tulla syliin. Olisiko mun eturauhanen kuin inisee, kun sä istut sen päälle? Eturauhanen on vähän ahdistettuna siellä. Se on, sanotaan... Eli sä lesoilisit, jos sulla olisi kauhean kokoinen sladdi? Kyllä mä oon sellainen ihminen, että kyllä mä antaisin julki kaikille, että mä tulisin salirespaan ja mä kattokaa ihmiset, kun tänään on tän kokoinen ja on hyvin pesty vehe. Vedetään liikkuvat taakse, kyllä mä lesoilisin. Se oli sydämiä. Se oli niitä. Se oli sydämiä. Mitä rakkauteen kuuluu? Erittäin hyvää kuuluu. Rakkauteen kuuluu hyvää. Joo, mehän muutettiin yhteen tuossa virallisesti. Ja... Joo, eli siis oikeasti nyt menee kovaa. Siellä on ovessa lukee kaksi sukunimeä. Oletko sä nähnyt hänet kakalla? No en mä... Oletko sä nähnyt hänet ovia auki kakalla? No en mä ole kiinnostunut hänen kakastaan. Ei, hän ei, mutta siis heitä asutte yhdessä. Onko hän käynyt kakalla ovia auki? On, ei. Miksi kävis, kun sehän haisee? No ei. Ai seko se syy on siinä? No en mä, no. Mä vaan kysyin, että onko täällä niin avoisuuden, että voi käydä avoimilla ovikakalla. Ei sinne varmaan siitä suhteesta kiinni, että kakka haisee ja ovi on kiva pitää kiinni. No ei, mutta vaan kysyin. Teillä on aika pieni asunto ja joskus, jos sattuu jäämään ovi auki, niin... No sit se jäi, mua haittaa. Okei, okei.
Mä vaan kysyin, tää on tällainen aika intiimi juttu. Ei haittaa. Sua ei haittaa. Rapusta lähti myös jo 5 vuotta sitten pois muuttaneen eksäni sukunimi pois samalla, kun soitin, että vaihtakaa nyt ja ottakaa pois toi. Siis oliko se näin kauan siinä? Joo. Okei. Okay. Se on talomies ollut ajan tasalla. Joo, ja mä itse, kun mä pyysin silloin, että voitteko vaihtaa, ottaa pois nämä 2 nimeä, tai siis nämä sukunimet tästä, niin mä itse ruuvasin omasta ovesta helvettiin sen, mutta se, mä en jaksanut ruuvata auki sitä taulua, mikä siinä. Vinkuuko tää sitä, että se niinku dikkaa olla mun sylis vai rinkauks se nä- pullo? Ai, sitä ai se on pullo, no sitähän se vinkuu jo. Mä ajattelin, että jotain sellainen mieli hyvä tarve olisi nyt. Se hänellä. Sitä pullaa sinne kun se kyttää. Sitä pullaa kyttää, halus ottaa allun pullan suuhunsa. Te ei anneta. Tuolla on kyllä pallo, pitäisikö se antaa sille? Ota, anna pallo pois. Se muuten nussii sitä heti. Ei haittaa yhtään. No, niin annetaan, Hessu, saanko se pallo? Vittu, mä nussisin kaikkea. Arvaa mitä? Tää on oikeesti hyvä juttu. Mulla tuli kaveri tänään pitkästä aikaa käymään. En nussinut. Se kundi on eronnut tässä jokin aika sitten. Ja eleli sinkkuna tässä kuitenkin jonkun aikaa, mutta sille semisti metsästi tuloksetta. Ja ei siis saanut? Ei, en mä tiedä onko hän saanut, mutta kuitenkin ei nyt tavallaan tyttöystävää ei ole löytynyt. Niin tänään se tuli käymään tuossa noin ja puhuttiin niitä ja näitä ja sitten mä niinku hyvin rennosti aina kyselen, mitä ihmisille kuuluu ja kysyin sitten, että mitäs tonne alakerran ukolle kuuluu, että onko päässyt työntymään tässä lähiaikoina. Niin kundi kehtas vittu tulla tohon niinku oikein vittu rintarottingilla, että kuule nyt on 2 emäntää. Hässin menemään vittu kumpaakin. Ja oikein niinku retosteli menemään tuossa allun nenän päässä, kun tiesi, että harmittiko se? Ei harmittiko, mä heitin sulla, siinä on yksi pullo, mä yritin osua sitä, mutta se ei osunut. Tulee lesottelee mun toimista. No ei mun mielestä yhtään se paha lesottelu versus sinä, joka tulet heiluttelee kyrpää, sulla on iso. se nyt vähän riippuu. Toi tuli kato pilkka oman ilkkaan, mutta se tuli mulle lesottelee, että vittu nyt on pesää ja on vittu naisia, on vittu kaikkea. No niin. Tuli vähän sellainen fiilis, että vittu, poikamies elämä. Ei se sen kummoisempaa kuule ole. Trust me, I know. I know you know. I know, I know. But I don't know. Yes, but you don't have to know. you have a girl and stick with it. I'm gonna stick with it. Yes, stick it. Stick it. Stick it bad. Mä panen, it. Vittu mä panen tänään kovasti sitä. Ei jumalauta, sulla on siis ihan hirveet androgeenikierros noin. Siis androgeenit, en mä itkenyt. Eikö estrogeeni, anteeksi, mä sekoitin. Mutta on hyvin tunteellinenkin. Mä kävin, niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, kävin tyttäreni kanssa katsomassa Kaunotaria hirviö, niin ainakin 2 kertaa tytär sanoi mulle, että iskä, oo hiljaa, kun mä en voi keskittyä, kun mä nyyhkytin siinä vieressä. No se johtuu siitä, että sä oot tunteellinen ihminen. Mutta ottaen huomioon, sulla on siellä testosteronin androgeenisuus on 100. Niin, no se Trenbolonin vähän androgeenisuus on 500. Niin. Halotestin androgeenisuus on 1900. Niin, sulla ei haloja onneksi ole. Ei. Koska mä en tiedä, minkälainen satana sekopää sustuisi sillä. Sä varmaan raiskaisit tuota koiraa parhaillaan. En mä tiedä. Mut siis vittu, jos mä lapastelisin koko ajan. Ihan vittu, mutta jos nyt ollaan ihan rehellisiä, niin mä en ole lapastellut. Mut vittu, aamusittain mä vähän hivelen itseäni. Mun täytyy vähän vittu, tiedätkö, vetää essuun muutaman kerran edes takas, kun on vittu niin kovaa vittu. Tää on siis ihan häiriintynyt podcast. Tää palaa meidän juurille. tää on melkein yhtä sairasta kuin se eturauhastutkimus. Olikohan mulla setti päällä silloin? Raju setti. Mitäs toi eturauhanen muuten voi? Se ejakuloi aina mun kanssa samaan aikaan. Onko se ollut? Vittu oikeesti. Siis siinä on joku juttu, että kun työnnetään, sun on tosi lämmin perse, meinaan siis mun kassit lämpeä, kun toi istuu tossa lämmin. Siis jos kun työnnetään miehen perseeseen sormi ja sieltä hipsutellaan eturauhasta, niin se tuntuu hyvältä, kun sä laukeat. Koska nyt, kun mä laukean, mulla on eturauhanen turvoksissa tietystä jutusta, niin siinä tapahtuu joku lihas puristaa jostain jotain, ja se mä tunnen, tiedät, se oma eturauhaseni. Se on lisäkiihoke. Ja se on sellainen, tiedät, että vittu, musta tuntuu, että silmät pyörii niin kuin rullapelit tossa päässä. Mä suosittelen, no, sulla onkin kokemusta tästä. Joo, on. Ei siitä sen enempää, mutta mä vaan sanon, että sulla on kokemusta, minä tiedän. Ei sillä, että mä olisin työntänyt mitään sinuun tai eturauhaseesi lähiaikoina. Joo, alueettöntänyt. Ei alueettöntänyt lähiaikoina. Lähiaikoina. Vielä lähiaikoina. Ei. Tuollaisia
vähän niin kuin arvuttelevia sanoja, että tämä pienen kysymysmerkin. Niin, no mutta siitähän saavat jokainen sitten tavallaan taas vettä sinne sisuksiinsa, kun saavat tavallaan... Hessu, ota pallo, älä vingu. Älä Allun palloa. Oma paikka. Allulla on pienet. Oma paikka, Hessu. Pienet pushit Allulla. Ei niin. Lähde mihinkään. Ei lähdekään, istu Allun kanssa. Ei sillä oma paikkaa täällä, sen takia se ei voi lähteä. Onko sillä himassa oma paikka? Oh. Kun sä sanot sillä oma paikka, niin se menee siihen. Se häipyy. Se pyörii siinä ensin vähän aikaa ympyrää ja sitten laittaa vilttiä silleen nenään. Se menee pää tuonne jalkopäähän nukkumaan. Menee pää jalkopäähän. Jalkopäähän nukkumaan. Toi on tosi epäkunnioittava minun kohtaan. Me tehdään podcasteja ja sarvet tässä haukuttaa. Mä en voi mitään, että mä oon herännyt 6.30. Miten sä niin aikaisin? Mä oon herännyt 6.30 tänään. Miksi? Mä oon herännyt syystä, että heräsin 6.30. Lähtikö emäntäsi liikkeelle siihen? Joo, mä menin mukaan. No niin, siinä se syy oli. Jos hän lähtee töihin niin kun ilman, että sinä heität hänet töihin, tai mä en tiedä, miten te teette tämän. Me mentiin bussilla kuule. Ahaa. Niin kun... Mä herään hänen mukaansa linja-autoon, koska ettei hänen pidä yksin siellä paskajulkisessa mennä. Vittu, sä oot kultainen mies. Niin, mutta siis, sä lähdet oikeasti aamulla saattamaan tavallaan ikään kuin emäntääsi emättimen kanssa töihin. Kyllä, koska autolla ei vitti mennä. Okei, se on, se on kyllä... Se on tosi hienoa. Minä se. Menen sinne ja kampean itse takaisin kamppiin. Mut vitsi, toi on oikeesti, mä en tiedä olisiko musta niin kuin noin herras. Mä menin ensimmäistä kertaa, mä oon asunut Helsingissä vuodesta 2003 lähtien. Mä menin linja-autolla ekaa kertaa kuukausi sitten. Sä oot aika ihana ihminen, täytyy myöntää. Mun emäntä kun lähtee töihin, niin hän tulee yläkertaan, me asutaan kaksikerroksinen talo, niin hän tulee antaa mulle pusun, suutelee vähän ennen kuin lähtee ja tavallaan tavallaan hyvästelee miehensä ennen kuin lähtee. Se on joskus erittäin ihana, mutta sanotaanko 70% ajasta se on hieman ärsyttävää, koska mä oon ihan unessa silloin ja sit mä herään siihen. Mun on tosi vaikea saada unta, kun hän ei ole enää vieressä siinä ja sit se lähtee töihin. Mä jään hereille. No, tossa on kom si, kom saa. Kom saakin se on. Ping pong, ping pong. Torihan se on still ping pong. Niin joo, kyllähän mä voin sanoa, että ihan ystävällistä ja sun lähtee mukaan. Ja ei mua siis vituta lähteä. Mä mielelläni lähden, koska minä haluan, että naisella on aina mahdollisimman hyvä olla. Koska se itsekkäästi aiheuttaa mulle hyvä olla. Toi on oikeesti, toi on niinku suhteen, sanotaanko suola vai sielu. Mutta että se, että sä pyrit siihen, että sun kumppanillasi olisi hyvä olla. Joo, jotta... Ei vaan sun kanssa, vaan muutenkin teet kyllä asioita sen eteen, että hänellä on hyvä olla. Se on vähän osaltaan vähän kompastuskivi, vähän taakka sillä, että elää toisen kautta, mutta jos on semmoinen ihminen, niin jos sä elät toisen kautta paljon, kun toisella on huono mieli, niin sulla tulee huono mieli. Mut vähän siitä. On parisuhde. Toisella on hyvä mieli, sulla tulee hyvä mieli, niin totta kai mä pyrin tekemään elämään kaiken tavoin niin, että hänelle tulee hyvä mieli, vaikka se olisi välillä mun unista esimerkiksi pois. Joo, mutta se tavallaan kuitenkin, jos ajatellaan, että kun sä teet hänelle hyvän mielen ja koitat olla sellainen mies hänelle, että hänellä on hyvä olla, elää elämänsä sinun kanssa, niin sä tavallaan kuitenkin vähän pelaat oman pussiin, koska totta kai mä pelaan silloin on vähän paremmin haarat auki, vähän isommassa asennossa, V-asennossa. No mä en usko, että siitä bussisiistumista kiinni on se, että ei auki kuin haarat. Ei sitä tiedä, mutta... jos se on kovin vittuuntuneena lähtee siitä, tai hyvin väsyneenä, en tai mä, jostain syystä. Väsynyttä mä en halua, mä koen erittäin epämiellyttäväksi kääntää kylkeä, katsoa, kun toinen lähtee jumalata linja-autolla. Vaikka tallissa ei se ole saatana S3. No se on kyllä tuo, pitkä matka hänellä toi? Tapiola. Ai no aika pitkä matka kuitenkin. No mutta vielä pidempi on, kun viedään pikkunen tarhaan kauemmaksi. Mä voin melkein veikkaa, että tollasia ukkoja kuin sä, ainakin nyt tässä vaiheessa ja parisuhdetta, niin ei ole montaa. Moni ei lähde nostaa persettänsä aamulla 6 aikaa ja lähde saattamaan emäntänsä töihin. No jos mulla ei olisi tämmöinen elämä, että esimerkiksi mulla olisi alkaa... No mutta vaikka olisikin. No, tiedätkö, moni vaan halusi kääntää kylkeä ja sanoa, no, hyvää okay työpäivää. Munhan ei tarvitsisi niin... periaatteessa lähteä mihinkään. Ei tarvitsisi vaan. Mulla ei mitään niin kuin syytä lähteä ei. Sellaisenaan, mutta jos mulla esimerkiksi alkaisi duunit itsellä 10:00, niin silloin mä ehkä sanoisin, että mun on pakko nukkua 9:30 saakka. Mä en nyt voi lähteä. Mutta vaikka, tiedätkö, hei, kuinka paljon tuolla on ihmisiä, ketkä miehet on täysin työttömiä? Niillä on ihan täydet chanssit lähteä vittu emäntänsä matkaan. No se on kyllä totta joo, niiden pitäisi oikeasti, jos ei nyt töitä tee, niin edes pääomana olla naisellensa semmoinen mies, että on mukana
siitä tekemässä, jos kerran lopun päivä pelataan pleikkaa himassa. Kyllä oot. Et jos et tuo rahaa, niin tuo ainakin naisellesi hyvä mieli jollakin tavalla, jos nyt vaikka niinkin pienellä asialla, kun lähden mukana, dösäällä hänen, saattamaan hänet töihin ja tulee yksin pois. Nyt täytyy ihan ihmetellä ääneen, että kun jätkääkin on aika paljon mulkusaihe niin kuin haukuttu julkisessa mediassa, puhun nyt kaiken näköisistä sivustoista ja epämääräisistä lärpäkäsivustoista. Niin, nimenomaan. Niin täytyy kyllä myöntää, että aika kaukaa ne on aiheensa hakenut. Nyt mä vähän sokeristelen tätä asiaa, mutta aika herttainen ihminen oot loppujen lopuksi. Kaiken ton Rososen kuivan nenänsä hinkuttelevan kauneustuotteilla itseänsä hoitavan ihmisen alla, niin löytyy tollainen hyvin herttainen, ihana ihminen. Mutta tiedätkö, että mä oon semmoinen ihminen, että mä jaan hyvää hyvin pienelle piirille. Hyvin pienelle piirille. Sä oot esimerkiksi yksi siinä piirissä. Mä jaan mieluusti hyvää, eikä mulla tule siitä paha mieli, mutta mä en jaa joka suuntaan hymyjä ja vittu vilosta ja hömpötystä niin, että se suppressoisi mun kykyä antaa ilosta fiilistä tosi lähellä. Lopussa, kun sulla on niin kuin voimavarat kesken. Niin, mä oon näin kokenut, että mä annan mieluummin kaikkeni sydämeni yhdelle ihmiselle, jota mä rakastan, ja sitten on muuta riittää rippeitä. Mä tykkään auttaa mun tuttuja, kavereita, ystäviä. Mä tykkään auttaa sua Jelpatassa. Mä tykkään auttaa Vatasta saliprojektissa. Mä tykkään auttaa Nyysselän Mikaa jossakin asiassa. Mä tykkään auttaa sitä sun tätä. Mä tykkäsin auttaa Peetteriä sen vaikeana aikana, olla terapeuttina hänelle tieteelle. Ja mä en tiedä, miksi mä tykkään tehdä niin, vaikka mä en siitä periaatteessa saa mitään muuta kuin hyvän mielen. Mut susta täytyy siis sanoa, että en mä mennä niin kuin naapuriin morjastaan. Ei, mutta kuitenkin, siis tuollainen kuitenkin äijä, ei mikään tuollainen niin kuin silmälasit nenällä ja hyvin. Susta ei saa tuollaista hempeilevää kuvaa, kun sä kävelet tuolla lippalakki nurinpäin ja potkit kiviä tuolla ja öriset ihmiselle. Sen takia niin susta ei saa tuollaista kuitenkaan tuollaista niin kuin hyvin. Tyttöystäväni sanoo tämän muuten asian näin, että se tykkää hirveästi siitä, että mä olen niin lihaisen näköinen, mutta hän tietää, mikä oikeasti on. Okei. Okay. Eli sä oot tuollainen kuitenkin hieman, hän pitää sua tuollaisen vähän niin kuin arvoituksena. Mutta hän tietää kyllä niin kuin yhtälön tuloksen. Hän jos ainoa tietää, minkälainen mä oikeasti oon. Onhan hän tästä pussijutusta kertonut tutulle, jotka ovat olleet tompas ihanasti tehty. Niin on siis oikeasti, niin. Mullekin kuulostaa tosi, ei erottiselta, mutta ihanalta. No ja mä en, mulla on itse asiassa aika mukava istua sit. Mä en kyllä välttämättä lähtisi saattamaan enemmän tänne bussilla töihin. Joo, mutta mä jotenkin, musta on niinku hassua, että okei, mulla on helvetin siisti auto hallissa, mutta mä lähden dösällä. Mutta se kertoo oikeasti jotain tosta. Musta jotenkin niinku perversin kivaa. Mun mielestä se vaan kertoo tosta tavallaan, että sä oot valmis tavallaan uhraamaan omaa tästä mukavuutta toisen ihmisen eteen. Ja se on niinku oikeasti aika spesiaalia. Multakin löytyy sitä jonkun verran, mutta ei ehkä välttämättä aamu 6 aikaa bussiin lähde istumaan. Se ei vaan, ei irtoisi. Mä myös uhrasin. Mä oon ollut itseni alttarilla viime elämässä. Ei, kun mä oon ollut pitkään hirveä hifi-harrastaja sillä lailla musiikin, eli käytän hifi-puolen. Kaiuttimeen. Eli siis sulla on ollut kaikkia hienoja. Mulla oli Amfionin Helium 3 5 kappaletta. Ja siihen Marshallin... Mitä ne on? Eiku ton Marantzin... No, kaiuttimia. Okay. Impact 400 suppari siihen ja Marantzin tosijärjen vahvistin. Mä myin osan kaiuttimista pois, että sain tilaa. Eli mä myin kaiken mun äänentoiston helvettiin. Osa on nyt, mulla on 3. Jos joku haluaa ostaa Amfion Helium 3 ja mulla on 3 kappaletta vielä. Impact 400 suppari löytyy ja Marantzin vahvistin. Et jos joku siellä haluaa hyvät kaiuttimet, niin mulla on laatukunnossa hyvät suomalaiset tekevät hyvät kaiuttimet. 3 kappaletta löytyy. No niin, lopeta tuo myyntipuhe. Mutta joo, siis, tää on että just sain tilaa, ostin sitten hienon sohvan. Joo, mutta tää on just niinku tavallaan se, mihin mies parisuhteen ja yhteenmuuton niinku alkaessa pakotetaan. Eli se poikamiesboksi, se väkisin muutetaan siihen ruusuiseen muotoon, mikä on sitten tavallaan enemmän sen naisen näköinen. Mutta sä oot oikeasti ihan vapaaehtoisesti. Mä tein sinne, koska ne olisi mahtunut kyllä sinne. Joo, mutta sä tavallaan niin kuin mä halusin oikeasti, että kun vaan sun yksin 5 vuotta tossa. Joo. Että kun nyt mä teen ratkaisun, että mä kuinkahan paljon sä oot vittu runkannut siellä talossa? Aika paljon. Ihan vittusti. Ja
Niin hämmennyin tosta. Koska tuli miettimään. Niin monta asiaa tuli, mieleen samaan aikaan. Tuli miettimään keittiön kuinka pöydällä monta. Peili kädessä, joo, katsoi ei ole keittiön pöytä ikinä supistelua. Ollut. Ja tota noin niin, niin mä halusin sillä lailla, että kun hän tulee sinne, niin mäkin samalla sisusta kuka asunut uudestaan. Niin siis tavallaan teitte teidän kodin. Kyllä, se ei ollut se, sinun joo. Kotisi, hän oli valitsemassa, se oli teidän koti. Hän oli valitsemassa sohvaa. Haettiin se ja ihan laadukas hyvästä joo, paikasta joo. Ja se oli vitun iso, koska se 320 leveä. Joo. Mut hyvä iso olohuone, niin meni miten hyvin siihen. Te saitte sen sinne vittu tungettua sinne. Ne toi ne äijät sen kuljetuksella sinne ja sit mä purin sen ja pistin sen kasaan. Niin siis sä purit sen ja pistit sen kasaan? Joo. Siis eli sun piti ensin purkaa ja sitten laittaa, kiikuttaa sisälle ja sitten kasata sen? Ne toi ne paketit ja mä sitten, okay. Joo. Sitten ne pistin, että mihin tää tulee, ne pistin sen siihen ja sit mä vaan potin kamat ja kääntelin ja ruuvalin takaisin. Oliko muuten raavaita miehiä, kun ne nosteli? No eihän ne ole ikinä nuo muuttomiehet. Ei raavat miehet jaksa tehdä mitään. No ihan luikeroit kaikki muuttomiehet. Oh, joo, mä ne kestää paljon paremmin kantaa. Ei podaripistet muuttomiehiksi, ne jaksa kantaa vitun mitään. Ne jaksaa ottaa ison pesukoneen yksin joo ja kantaa yhden kerroksen. Nää kuikerot vielä 20 kerrosta. Dissaat sä nyt vittu podareita? No eihän ne jaksaa nostaa mikä paljon. Mikä vittu saa dissaamaan podareita? Hei, podarit on hyvin nostaa paljon kuormaa lyhyen ajan, mutta ne on tosi vitun huonoja. Voimailijat nostaa kuormaa lyhyen ajan, podarit nostaa isoa kuormaa pitkän. Podareet ja lihasmassa hapottaa niin pahasti kuin pianoa kannetaan. No, piano on aika iso esine. Ne jaksaa kaksi podaria ottaa saatanan painavan flyykeli. Mutta kantaa ne jaksa sen 20 senttiä. Niin, ne jaksa kantaa sitä pitkään. Ehkä että muuttohommiin olisi paras voimamiehet. Niin joo, kyllä. Niillä on sitä tavallaan niin kuin sitä, pitkäkantoista voimaa. Kyllä, niillä on keskivartalo kunnossa, niillä on alaselkäkuoressa. Ne varmaan niin kuin, olisi tehokkaimpia, mutta ne olisi vain epäkäytössä koko sen jätkiä. Sinulla vilkahteli taas. Jaha, tuleeko meillä snapedi snappia? Allu sirkus antaa, Allu antaa, kyrpää. J3R31 kysyy meiltä. Mitä mieltä niskatakaa punnerukset ihan syvältä asti, eli tanko osuu epäkkäin, siitä melkein ylös asti työntö. Itselle paras olkapäin ike, mutta ihmiset kauhistelee sitä, miksi en tekisi, kun ei satu mihinkään. Niin, juuri niin, jos ei satu, niin anna mennä vaan. Hyvä liike, aktivoi olkapäät varsin hyvin. Jos pystyy tekemään, niin ei mitään syytä ole tekemättä. Anna mennä. Mulla vääntää, en pysty. Joo, ja jos pystyt, niin joo, toisella ei toimi takakyykky, mutta toisella toimii, niin jos toimii, niin tee. Mutta onhan tossakin varmaan omat riskinsä. Kuitenkin, onko se nyt epäluonnollinen asema, kun sulla on, tai asento, kun sulla on tavallaan olkapäät niin kummallisessa asennossa, kun sulla on niskata. Ainakin itselläni, niin kun mä näen sen asennon, se näyttää ihan epäluonnottavalta. Itse, joo, ja mun täytyy tunnustaa, että mä oon tehnyt viime aikoina sitäkin. Ai niskan takaa? Kyllä, mä pystyn. Oletko sä pettänyt mua? Sä oot tehnyt jotain sellaista, mitä sä et ole mulle kertonut. No kun mä tiedän, että sä et sinne väännyt, vittu millään. Mut sä oot pettänyt mua. Mä anteeksi, mä en tuu koskaan enää pettää. Se on ette ikinä enää sitä. Hyvä, että pyysit. Leka 258 kysyy. Vittu mole, mikä teidän nimimerkki. Leka! 25 senttiä. Niin, 8. Nimenomaan. Teidän molempien kaikkien aikojen suosikki kaupunki. Kaupunki? Mä sanon ehdottomasti 4 kertaa olen käynyt Tokio. Minä sanon tähän kuule, olen käynyt myöskin varmaan 4 kertaa Praha. Aa, mielenkiintoinen valinta. Pitäis käydä, en oo käynyt. Mä oon käynyt siellä useamman kerran kisoissa. Euroopan mestaruuskisoissa ja maailmanmestaruuskisoissa. Se kaupunki on tullut sitä kautta tutuksi. Todella, todella hienon näköinen. Tiedätkö, mä en ole mikään maisemien ystävä sinänsä, mutta se on todella hienon näköinen mesta. Siellä on arkkitehtuuri kohdalla, koska se on vanha paikka. Joo, se arkkitehtuuri tosiaan, ja sitten tosiaan ne, niin kun, tiedätkö, ne näkymät, koska siinä menee tosi iso, niitä sellaisia jokia menee läpi kaupungin siitä. Siinä on tosi isoja siltoja ja onko Euroopan niin Venetsia tuossa? No vähän tyyliin. Se on tosi oikeasti todella makea näköinen. Siitä jos mennään pilluja katsomaan sitten Amsterdamiin. Minkälainen Allun ja Miken realistinen unelma-asunto? Onpas kiva kysymys. Mun unelma-asuntoni on hyvinkin sellainen. Realistinen, eli semmoinen, mikä on mahdollista saavuttaa vielä. Joten hyvällä tuurilla, hyvällä järkevällä, että on mahdollista. Ei eli mitään. Siis puhutaan hintahaarukasta. 400 000. No puhutaan semmoinen puolen miltsin johkempi. Joo, niin kyllä mä sanoin, että aika tuollainen niin kartanomallinen. On paikalla, mulla on pakko ottaa sulle kuva tuosta. Kartanomallinen lukaali. Ja jos nyt mennään yksityiskohtiin, niin siinä olisi niin kuin, tavallaan, tiedätkö, niin kuin Dallas-tyylinen pihatie. Ja sitten tulee ensin pitkä suora tie, hiekkatie. Ja sitten se kaartuu siihen talon eteen. Ja siinä se tekee sellaisen ison kaarroksen, mikä on hiekkatietä, ja siinä keskellä on sellainen vähän niin kuin
mikä tää on, tää vesiputous tai sellainen siinä. Ja sit sellainen tosi jenkkityylinen iso julkisivu, missä on isot pilarit ja sen sellaiset, että tosi korkea ja kaksikerroksinen. Sanoisin, tosi tollainen niinku oikein niinku Amerikan meininki. Saat muuttaa vähän syrjemmä, niin löytyy. Joo, kyllä mä sanoisin, että jos mä lähtisin tästä... Sanoin miehelle, joka asuu kirkkonumalla. Niin, mutta täällä tuollaiset lukalit maksaa miltsiä tai 1,5 miltsiä. Et silleen. Mä sanoisin, että ja on edelleen loft-asunto mahdollisimman tehdasmaisista miljöistä. Mikä on loft-asunto? Loft on semmoinen, ne on semmoisia vähän niin kuin studiomaisia asuntoja, mitkä on korkeita. Hyvin semmoista, monet loftit on hyvin semmoisia workspacein näköisiä, että on betonipaljaana ja on pylvästä ja... Sä lähetit mulle kuva. Tuliko ne aamun Audi-jutut yhtään? Ei, kun nyt näin kaukasin tonne, että täällä on joku Audi. Kato, kun oli ainoa TTRS Suomessa. Vittu, toi kuulostaa ihan lelulta. Toi kuulostaa lelulta. No kai sen sun Samsungista kuulostaa joo, lelulta. Joo, saa. Mistä siihen V8 kuulostaa yhtä? Kaikki alle 6-litraset moottorit ovat muropaketti. No 3.8-0-100, että revi siitä sen 8-litrasen paskas. Ei sen tarvitse olla nopea, kun sä paukuttelit putkea, siis se pitää kuulostaa siltä, että meisseli nousee kankeasti sinne sun vasemmalle kaartuvaan asentoon. Siellä oli kyllä toinenkin, siellä oli RS7, tuli siihen pihaan, se on sitten V8. Joo, se taitaa ollakin, joo. Se piti melkoista ulinaa, kun se oli paikallaan. Mun täytyy sanoa oikeasti, vaikka mulla on näitä euroautoja ja niinku, on niinku tällaisia V-kaseja, se oikeasti jenkkiauton siis jylinä, niin se on ainut, mikä tekee vaikutuksen. Ja sitä ei ole missään muussa autossa kuin vaan jenkkiautossa. Sun pitäisi nähdä, katsoa YouTubesta se pätkä sitä Dodge Demonis, Demon. Demon. Joo. Eniten revitty teho V8, mitä koskaan. Se on maailman nopein tehdaskatuauto. Jo 8,5 on heppa. Joo, ja taisi olla alle 10 sekuntia neljännes maailma. Mutta se, että sitten on niinku revitty sit V8 sit kaikki, mitä sit nykytekniikalla voidaan repiä irti, hurja peli. Niin, mutta se on revitty sillä tyylillä. Siis noista saadaan ihan mielettömiä niinku voimia ulos, mutta se on tehty niin kuin niissä teholukemissa, että se on luotettava. Se voidaan myydä ihmiselle ja se ajaa sillä 100 000 kilometriä. Joo, se ei laukea. Niin, nimenomaan. Se 100 metriä täysiä loppuun. Niin, että saadaanhan me nyt vittu revittyä voimaa ulos, mutta saat 400 kilometriä. Se ilmeisesti tarkoitettiin tuotanto. Niin, nimenomaan. Tuotannossa oleva moottori eniten teho. Ja oli kyllä sitten niin kuin röyhän näköinenkin. Oli joo, ja aivan vitun makea soundi. Se kuulosti ihan kiihdytysautot, kun se lähti. Kyllähän olisi tietenkin joo noissa... Kyllä mä siitä Audin RS:n 2,5 soundista tykkään, virus on 6 kuitenkin kone jo, niin pidän siitä. Muropakettiauto. No ehkä sulle, mutta. Muropakettiauto. Ennemmin mä otan semmoisen 130 TTRS:n kuin 30 Mustangin. No mutta meillä on eri asia, niin kuin toi. Mun mielestä se joku tyyli, mä en edes dikkaa siitä uudesta Mustangista, vaan tyyli se 2005, mikä tuli, se pyörälamppunen, niin se on niinku... Oletko nähnyt sen ja puhallettu 60 sekunnissa? En vähän ole. Sen tyylinen, niin se on mun mieleen. Ja sitten kun se käy silleen, se just edes pysyy käynnissä, niin kun, että se koko ajan korjaa tyhjäkäyntiä, kun se yrittää sammua, niin se on, mä varmaan laukeisin, kun mä kuuntelisin sitä. Jos mulla olisi sellainen, mä vaan vittu menisin viereen, mä ejakuloisin sarjana siinä. Ejakuloisit sarjana? Joo, tiedätkö se? Mä katsoin aamulla tai eilen, kun mä taisin katsoa. Ejakulointia sarjana. Ei, mä katsoin, oli kaksi V8 moottoria, missä oli, oliko se Dodge, vai oliko, mitähän chargereet ne oli, kaksi vierekkäin, ei kun Fordin GT joku juttu, semmosia, joo, niitä muskeliauton näköisiä, norma, mitä on, niinku, on kameroja tämmöistä, vähän kulmikkaita, uusia, niin toinen oli V8, mikä oli tasatahtiin. Joo. Toinen V8 siinä toisessa löi eri tahtiin ne. Ei, mutta se tarkoittaa vaan sitä, että se mokat on niin jyrkät, että se tavallaan, se meinaa tavallaan niin kuin sammua. Kyllä, sen, mutta siinä oli tuotu rumpali siihen väliin, ahaa, joka veti eka sen normi V8 taka, sitten se veti sitä tahtiin, miten se toinen veti taka. Okay. Se oli hauska, että miten se havainnollistettiin, että miten se lyö. Niin joo, kyllä, mutta se johtuu vaan siitä tosiaankin, että siellä on tehty se moottori silleen, että mun mielestä tuollaisessa se tyhjäkäynti saisi olla vähän isompi. Se tavallaan pysyisi käynnissä, mutta se tekee siitä sen mahen. Se on vähän semmoista pulputusta, kun se menee. Niin. Meinaa niin kuin mukavassa
tota sakkaa, mutta ei sakkaa. Joo, nimenomaan sun, mutta se kuulostaa erittäin se viehättävältä. On siinä joo, ja sitten kun noi kaikista kauheimmat, mistä tulee motti läpitte, kun ne heiluu ne pauta, kun se tuolla, nyt Helsingissähän on aina tota, joka kuukauden ensimmäinen perjantai, joo, ja se alkaa, taitaa alkaa nyt. Se taitaa alkaa nyt, joo. Kyllä. Niin kannattaa Helsingissä, tai jotka olet vähän lähden kauempaakin, tulla oikeasti kaivariin, ja sitten ne menee kauppatoriin, kuppaiseksi ne menee. Eikö no, tota, ennen ne aina tuonne tota, niin Kisiksen parkkikselle, kisahallin parkkikselle? Nykyään ne menee kauppatorilla. Ah, okei. Okay. Siellä poltettiin. Nyt en tiedä kyllä. Se, nyt suosittelen rahkapurkkaa. Tuolla on sitten niinku kaiken näköistä paskaa. Roskis. Tuolla. Ei se välttämättä roskis, mutta siellä on kaiken sellaista, mitä ei välttämättä hänen suuhunsa kuulu. Käytettyjä kortsuja ja sen sellaisia. Ei alu syö rahkaa, voinko? Kermakäyttölautani väärinpäin. Aa, okei. En tiedä, mitä se siellä on Allun kermaperunat jämät. Joo, niin Helsingissä on tämmöinen. Silloin on vähän samaa kukkakin kuin sulla. Heti nyt seuraava perjantai, kun se tulee vapun jälkeinen perjantai, on, taitaa olla ekat cruisingit, niin kaivariin, kahvit, messi, istuisi ja se kalliolle istuisi ja katselee, kun niitä hassuja autoja menee. Ja siellä on aina muutama motillinen tulee. On se, siis joo, kyllä siellä varmasti siellä oikein eksoottisiakin tulee. Joo. Niillä ei hirveästi muuten ajeta. Sateella ei mennä sitten yhtään vitun. Eikö, mun mielestä ne onkin tällaisia ihan vaan sitten, niissä on niin hurja määrä voimaakin, että on ne katulaillisia, mutta ei ne mitenkään käytännöllisiä ole. No ei, kun eihän se nääkään mitään. Mutta siis keskikulutus saattaa olla 20 litraa satoa. Joo, se on. Ja tota, ne, mä kävin tuolla tota, viime vuonna, kun mä kävin Toijalassa, oli tota, kokoonto, missä oli kaikki noita justiin jenkki vanhoja. Niin siellä oli, mä kuvasinkin siellä, niin siellä oli hurja kuin oransseja, tosi vanhoja chargereita. Joo. On niissä oma. On, niin, mutta se on just tällaista miehi ja sellaista niin kuin oikein äijää. Joo, ja sitten tota, tuli Perinen kanssa kuvattiin näitä Mad Max-juttuja. Joo. Se Vorbo, ei kun se Mad Maxin, me otettiin kaksi kuvasta niitä. Sinne tuli semmoinen vanha, ihan sama mikä Mad Maxis auto, niin kuin se musta, matta musta. Se oli ihan saman näköinen. Joo, ja se lamput. Olihan se aika, kun ne hörisee ja pörisee ja tuntuu, että lentää joku osa just irti sieltä. Se vakuuttelisi kaveri mulle hirveästi, kun mulla oli vielä valkoinen S silloin. Mä vedin Donitsia sinne hiekka Montulla. Ja tota, että niin kuin, että eikö sä ole ikinä harkinnut autoa? Että. Mä sanoin, että no, en mä nyt tiedä, mä saan 5 tuommoista tällä yhden. Mä ehkä ottaisin, jos mä haluaisin, mutta se on ehkä niin kuin lähellä moottoripyöräilijöiden ideaa se niin kuin elämäntapa. Joo. Tää jenkkiautolla. Ne on myös varmaan monestaan toisille. Siinä on... Kun eurovehkeet, anteeksi mä vähän tässä nyt syön taas pullaa. Kun eurovehkeistä tehdään tehokkaita, niin niistä tehdään myöskin niinku suorituskykyisiä. Ja eräällä tavalla myöskin jollain tavalla taloudellisia. Mutta kun nuo jenkit tekee, tai on joskus aikoinaan tehnyt tuollaisia, että niinku isoja muskeliautoja, ne on sellaisia brutaaleja. Niistä tulee läpi pensaa putkista, niin, siis eli hyötysuhde ihan surkee. Sä laitat ne käyntiin, niin 3 sademetsää tuhoutuu tuolla toisessa päässä. Ja eikä paljon turpoja näy. Ei, mutta oikeasti ne on sellaisia vittu, kun sä painat niillä kaasuun, niin sä luulet, että alkaa ukkonen jyliseen. Niin. Mutta nekin alkaa jossakin vaiheessa menee, kun Ferrari julkaisi turpoja. On, siis onhan niitä. Kyllä ne alkaa menee siihen, kun se on vaan niin paljon, saadaan enemmän revittyä sieltä. Siellä on niin kuin kylmä ilma. Oliko se tuossa Pemarin M4 GT äsken se oli vai mikä se oli, missä oli tota vielä enemmän potkuu, niin jollakin niin ilma jäähdytetään ja tunketaan sitä, että se bensa palaa vielä paremmin sillä viidellä ilmalla. Se on aina, mitä niin kuin tavallaan happirikkaampaa ilmaa saadaan sinne moottoriin, sitä enemmän sinne voidaan laittaa bensaa. Joo, mutta oli se M4 se superversio, mitä oli joku 200-400 myynnissä, ja ne ääni tuli aika vitun rajut kyllä siinäkin, että ne on tehty pakoputkella ne äänet ja näin poispäin. Ne on sellaista niin kuin tuotettua ääntä, mutta kun taas toi on siis työlin suora putki ja siellä on niin kuin vittu tämän kokoiset mukit, kun ne hakkaa, kun siellä sun Audissa on tämän kokoiset, niin se tekee vaan sen eron. No, kyllä siinä se on, täytyy myöntää, että jenkkiautojen pötpöttävä, putputtava. Ei, se semmoinen, että joku osa on nyt irti ääni. Ei, mutta siis semmoinen on ihan, kyllä se aika seksikäs on. Joo, mä enemmän niin kuin siinä on se ehkä miehisyys. Se on just nyt munanjatketyyliin näin, kun siinä on vittu, vaikka olisi pienempikin luikero, 60-kilainen ukko, kun se laittaa se auton käyntiin, niin se istuu siellä autossa, niin se ketä sitä ajaa, niin se on vittu toi äijä. Mut mikä on kaikista vittu ärsyttävin ääni autoissa? Moottoreissa? Moottoreissa.
Ei mitään vankkelimoottoria oteta, mikä on. Ei mä osaa tehdä, mä tiedän, onko se sitä ärsyttävää. Viritet V-tekit. Aiko ne vinkuu? Gei. Gei. Ihan, siis se on kuin vittu räkäpilli, kun se lähtee. Joo, kun se kierros on, tiedätkö sä, S2-tonnisessa Hondassa oli kierrosmittari muistaakseni 9 tonnissa. 8-9 tonnia, joo. Joo, ja se on kierroskone, eli ennen 5-6 tonnia tapahdu yhtään vitun mitään. Joo. Sitä alkaa tulee, mutta sitten se saatana piipitys on kuin homo, joka huutaa nakkikioskaan, että minä haluan makkaraa. Mutta se on niin pieni moottori, mutta kuvittelepa toi sama kierroslukumäärä ehkä vähän lisää vielä, että jos puhuttaisiin vaikka V12-moottorista. Joo, se, no okei, olihan formuloissa oli. Joo, ai vittu. Ja nehän kirosi sitä monet katsojat, kun formulot ääni tuunattiin. Niin siis tavallaan, niillähän on nyt niin kuin V6 taitaa olla. Eli siis se pyttymäärä hävisi pois ja sieltä, siellä on turbokoneet ja ei ole kierroksia enää. Eli nythän se taitaa olla 19 kierrosta joo. enää. Mutta jos puhutaan äänistä, niin et sä et voi oikeasti euroautoihin mennä. Sä et voi kieltää, etteikö P-ryhmän ralliautot kuulostanut vitu hyvältä. Joo, ei kun no, sitten jotenkin taas asia erikseen. Ei kun se satanan turbo, mikä niissä joo, oli. Mutta siis sit, ne on taas niinku, no, sarjassamme vitun brutaalia vehkeitä. No, niistä on revitty niin vitusti voimaa ulos. 7,5 polleen S1, mitä, oliko se Kankkunen vai Vatanen jo sillä? Kankkunen taisi olla. Mut, ihan, mulla on siitä pienoismalli muuten aito replika himas. Joo. Missä on lukee ne Suomi liput. Mutta tiedätkö oikeasti, siis ne moottorit on, ne kestää vaan se yhden kisa. Ja oikeasti vittu, se kisa on ajettu, se pistetään palasiksi ja kaikki sieltä sisältä vaihdetaan. Joo, koska joku Lanciassa oli 2-litrainen, ei kun yksi kasikone ja siinä oli 550 aivan mielettömiä määriä. Siis, oikeasti siis, jos ajatellaan, että yksi kasimoottori ja puhutaan ahtopaineesta, niin siellä täytyy olla, että me saadaan 500 hevosvoimaa sinne, niin siellä täytyy olla ahtopainetta oikeasti lähemmäksi 3 baaria. Nehän laukeileekin sinne tien päälle. Tai eilen enemmänkin. Ja siis 3 baaria on vitun paljon. Ajattelin siis, paljon sulla on ahtopainetta tuossa sun autossa? No eihän mitään kakkosessa, vai missä helvetissä ne on alle. En usko. Mä luulen, että sulla on joku 0,7. Mutta ei siis, eihän noi vedelle noihin, nehän laukeis. Ei siis, noin ei millään kestä. Se... Noin pakko kestää 100 000 kilometriä kuitenkin nuo moottorit, niin ei ole. Että sä voi myydä tuommoista autoa, jos laukee moottori. Ei nimenomaan, ei, kun niin. Se on tehty niinku tavallaan, että se kestää. Sen takia siinä on niinku sarja tuontotuvehe. Ja sen huomaa P-ryhmän vitun turbossa. Kun se pssst, on koko aika. Joka kaasun päästöllä se on vitunmoinen. Se siitä, kun ne pallotkin on vittu niin kuin, aha, järkyttävän kokoinen. Siihen oli se RS200, mitä tehtiin vain 200 kappaletta. Mutta eikö se... Fordi. Niin se tavallaan kiellettiin se sarja, kun se oli niin vaarallista se touhu. Siellä kuoli... Hannes, joku kuoli, Toivan. Joo, kuoli kuljettajia ja sitten katsojia. Joku kuoli joku. Joo, niissä, ja miettikää ihmiset, jotka ette tiedä P-ryhmää. P-ryhmässä ei ole mitään rajoitteita auton tehoilla, eikä painolla, eikä millään. Eli ihan niin paljon kuin vaan... Joo, niin paljon kuin tekniikka pystyy, ja ne repii semmoisia tehoja, että ne pystyi tosiaankin S1 750 hevosvoimaa, ja ne strippasi ne autot niin, että niissä ei ollut vittu, niissä oli muovi-ikkunat. Niin, eli siis ne paino varmaan 500-600 kiloa ne auto. No kyllä vähän enemmän oli, mutta kuitenkin siis niin kuin joku Lancia taisi painaa 800 kiloa. No, mutta anyway, jos on kilo ja hevosvoima, niin se on aika brutaali yhdistelmä. No, mennään moottoripyörätasoisiin. Nimenomaan. Niin tota, se oli sarja, missä ei ollut mitään rajoitteita, se pannattiin koko helvetin ryhmä, ja kuten katsotte, niin esimerkiksi Kankkusen Hill Climb, se... Joo, mä oon tainnut kans katsoa sen. Ei jumala, se Renaultilla kun se veti vai? Mä en tiedä millä se veti. Ihan vittu käsittämätön, ne oli epäinhimillisiä jätkiä, ja toinen kun mennään kaksipyöräisiin, Isle of Man. Ai kun joo, vittu ne hullut vetää siellä saarella vai? Joku sanoo pakko toisella vai missä, että noilla jätkillä on pakko olla jalkapallon koko se palli. Älä vittu, ihan hullu meininki. Siis, arvaa paljon siellä on kuollut porukka. En tiedä, joku kyllä. Vitun 300 kuollut. Mä oon nähnyt kans niinku niitä kaatumisia muutama. Ne lentää sen aika hurjan näköisiä vittu. Ne, ja tiedätkö, kun sehän on sellaisia pikkuteitä ja saattaa olla rotko toisen puolen ja vittu sinne ja meet. Ja nopeudet on 300 joo, ja siis. Siitä vauhdista, kun kaadut vaikka suoralla tiellä, niin en usko, siis se repii niin paljon, kun sä ruvet lentelee, että raajat lähtee. Se on niin kuin P-ryhmään verrattava sarja, ja ne edelleen ajaa sitä, vaikka se on äärimmäisen vaarallinen. Mutta taitaa olla varmaan ainuita enää olemassa olevia tuollaisia hyvin brutaaleja niin kuin oikeasti kuoleman, niin kuin, että tapahtuu moottoriurheilussa kuolemia, koska ei muualla moottoriurheilussa. Ei, kyllä ne on varmaan niin järkikärsiä, mutta esimerkiksi P-ryhmässä on se, kun se lopetettiin, se loppui siihen, että se RS200 syöksyi sinne yleisöön. Ne oli ulkokurvissa. Se tuli jonkun nyppylän päältä, se paino suoraan, se veti kuin ruohonleikkuri sinne satana. No mut
matala auto. Vittu, tätä fucking rallia ajetaan metsässä. Mitä voi olettaa, vittu, jos sä vedät tulos sieltä autolla? Niin katsoo, että on siellä niinku vittu metsässä vieressä katsomassa. Joo, eikä ne ole puun takana. Plus sitten, kun katsoo P-ryhmän noita Euroopan ajoja, Kreikkaa ja muut, niin ne ihmiset oli vitun mielipuolia. Kun se ne vetää sitä satanan härkäjuttuisi, että me päästään härät ja juoksee pakoon. Ah, joo. Ihan samanlaista touhuu P-ryhmässä. Eli ne kuvaa, että ne ihmiset juoksi niinku kiilana pois auton edestä. Ne jätkät ei nähnyt tietää edes. Vitu hullu meininki. Joo, se oli ihan, ja ne on hulluja ne P-ryhmän vedot, kun katsoo niitä Audi dominointia siellä, ja sitten näitä, oi vitsi, se oli makeet kyllä. Mutta kelaappa sitä fiilistä, kun sä vedät, ajat autolla kilpaa, ja sit sä tuut just johonkin vittu tyyliin mutkaa, tai suoraan sä näet vaan pelkkiä ihmisiä. Ja sä vaan luotat siihen, että vittu ne väistää tieltä, kyllä, vaan aina niin. Kaasupohjasta. Joo, ja sulla on pokkaa vetää siihen ihmisiä. Joo, mutta sitä mä tarkoitan just, että kelaista fiilistä, että vittu, pitäisikö mä vähän höllää vittu. Ei, joo, ja se oli, kun ei ihmiset välittänyt. Ne oli ihan älyttömiä ne, kun katsoo niitä pätkiä, että miten. Menkää ihmiset katsomaan P-ryhmä, P-group. Niin P-group. Joo, niin aivan sairaita ne pelit oli silloin, kun ne pistää niitä, lähtee ne asfalttiradolla. Se nopeus, mitä ne menee, on täysin infernaalista normaalille autolle, jota on nykyään katutuotannossa. Ne teki kaikista Fordeista, ne teki Lanciosta semmosia. Entisajan kuskitkin, niin tiiäksä, ne oli enemmän äijä. No olihan ne, kun nää, ei ollut tekniikkaa. Ei, mutta muutenkin, tiiäksä, sellaista vittumäisturattia, vittu, nyt mennään. No eihän siellä. Enemmän nyt on siitä, mulla tuntuu nyt vaihdelaatikko, ei oikein toimi kunnolla, mulla hävisi kakkonen, mutta mitä mä teen? Niin, ja hei, niissä ei ollut ohjaustehostimia. No, mutta niin, enemmän sellaista äijämenoa, vittu, nyt painetaan. Ja sisällä oli kuulemma pikkasen kuuma. Niin, saattaa olla, että ei ole ihan sellainen nykyaikainen vekotin, että siellä löytyy viilennykset sun muut. Voisin kuvitella, kun Paris Dakar-ralli, kun ne jätkät painaa niitä saatana siellä, että joku korotettu golfi ja siihen on vedetty bensatankkeja lisärinkaa, tai kuinka kuuma siellä on ollut. Kyllä, mutta maaliin nekin vekottimet on tuotu. Joo. Kyllä niin kuin moottoriurheilu on sillä, että et kun autoista tykkää, niin sitä osaa jotenkin kierrolla tapaa niin kuin perversiä katsoa, kun ne on ihan sairaita ne vehkeet. Ja se tavallaan just se, että kun ne on niin vaarallisia ja sä tiedät. Ja sit mä oon itse tosi huono rattimies ja mulla on niin kuin muutama tehokaskin auto, niin se fiilis, kun sä tavallaan tiedät, että vittu kun mä lähden painaa, niin tää syöksyy niin vitusti. Sulla on niin kuin mukamas kontrollissa se kaikki voima, mutta ei se kyllä oikeasti ole. Se on mulla sellainen fiilis, mutta mä oon tosi paskakuski, suoraan sanottuna. Miten niinku? Mä en osaa ajaa kovaa. En mäkään kovaa hirveästi, mä tykkään vaan, että kiihtyvyydestä tykkään. Niin. Ei, mutta siis kun puhutaan autosta, mikä oikeasti kiihtyy siis niin, että ei ole pitoa renkaissa, siis ei millään vaihteella, eikä mistään vauhdeista, niin sellaisella kiihdyttelyllä on oikeasti tosi kivaa, kun sä vaikka painat 70 vauhdista kaasun pohjaa, niin sä jäätät vaan katot peilistä, niin jää vaan raitaa taas. No joo, se vaatii pollet sitten päälle. Mä oon niin huono, niin kuin, että mä en osaa. Olen käynyt, mulla on tuolla toi Nissan, mikä lähtee itse asiassa huomenna säätöön, niin mä olen käynyt sillä ojassa, ja se oli tosi epämiellyttävää. Mä en edes tuolla ojaan pääse, neliveto ei hirveästi sutille kyllä. Että ei varmaan joo. Saa sen sutimaan jo ottaa launch controlia ottaa pois, ja on joku alusta. Kyllä se suuta se joo. Ootko muuten testannut, tiedätkö sä asfaltilla vetää kakkarinkin? Mä en viitin, no, tänään juuri vaihdoin kesärenkaat 1000 €. Mä luulin, että mun kitkat on ihan paskana. Mutta? Kyllä 7 mm pintaa vielä. Eli siis almost brand new. Niin joo, ja mä olin ihan varma, koska siis kun uudethan on 9 mm, niin se joo, on pari milliä hävinnyt. Vaikka ne haisi aina kumille, kun mä tulin parkkihalliin. Joo, niin mutta aika paljon saat kuluttaa, että niinku hävii se koko pinta. No mä luulin kuitenkin, että on ihan täysin syönyt. Joo. Mutta kyllä se nelari vaan on semmoinen, että ei se, mä talvellakin katsoin, ei se hirveästi vilkkunut toi luistojosta. Mutta se ei vielä kuitenkaan kerro paljon sulla urasyvyys, että onko ne renkaat vielä kunnossa. Se ei niinku kerro. No sitä. Ne sanoi mulle, että ihan fine. Okei, okay, no otti talti, joo. Että mä olin yllätyin siitä. Joo. Ja otin noin nyt toi Continental Sportit. Continental Sport. Sportit, koska mä sanon, että kun kitkoista mennään takaisin profiilikesärenkaisiin, joka on niin sporttirenkaat vielä. Jumalauta, kun olisi vaihtanut alusta. Mutta tuliko kovempi ääni sisällä? Tuli todella kovempi, joo. Todella paljon kovempi. Juttu, mutta se on, joo, kitkat on hiljaiset. Kitkat on, kun sukkasella menisi joo. Huopatossulla, mutta
Jumalautat, auto muuttuu kuin mikroautoksi. Ihan varmasti, joo. Se tuntuu, että kaikki 4 pyörää on maassa. Sitten kun meidät kitkoa, tuntuu, että 2 pyörää ilmassa, kun käynyt kurvissa. Niin, se on just varsinkin kurvissa, niin se rengas antaa periksi aika vaikka paljon. Mulla oli profiilikitkat silti, että siinä ei paljon elo, mutta silti ne kyllä se lilluu siellä. Niin on ollut tänään kyllä kiva ajattelua. Ai jätkä on vittu kaasutellut tuo. Ai, poliisissa, että supo tulee oven taakse hakemaan maikkisen. Ai kato, ei se nyt vähän, jos pikkasen kaasua painaa, niin menee rotvalin reunaan. No ne ei ole häpeä olla nopea kanava. No vai joo, niin kuin, että niin kuin vaan, antaa mennä vaan vähän lämää ja pistää turpan vaan laulamaan. Niin kyllä, ei kato siitä lähtee. Ihana. Saisitko suakin tälleen, kun sä oot vähän vanhempi herrasmies, mä silittelin sen tukkaan. Ja Hessuhan on 5-vuotias nyt. Istuisit mun sylissäni tossa. Mitäs se on koira 7 kertaa? 3-5? Mä nyt, kun mä rupesin maalaamaan kuvaa ja sä rupesit lähteä ihan kokonaan pois tästä. Ui, eikö sulla hieno kuva, minkä laitoin sulle? Hessu oli kaveri. Oli. Joo. Hei, mitä kello? Me ollaan tunti 25 hepistä. Eikö me ruveta kohta pistää pussiin? Pidetään. Ja hei, ihmiset! Meillä on semmoinen ilmoitus teille, että levittäkää tätä meidän podcastin levittäkää linkkiä. Levittäkää tätä ilosanomaa, liittykää kulttiimme, kyllä. Avakaa röörejä, ja pankaa perseesiin. Kannustakaa meitä tekemään lisää näitä, nämä on meidän terapeutuokioita, muuten me tullaan puhumaan tänne kaksi edelleen joka helvetin viikko, mutta me ei nauhoiteta niitä. Se on näin, että jos niin näitä ei ole, ja näistä on vähän taukoa, niin sit ne jututkin röpsähtää tiedätkö, niin kuin aika pitkälti näihin juttuihin kaikissa meidän videoissa. Kyllä. Ja me jatketaan videointia ensi viikolla. Tehdään näin. Vappu tulee, vappu menee. Mitä teet vappuna? Me ollaan, varmaan pitää mennä, onko se maanantaisin vappupäivä? Oh. Käydään tuolla Senaatin torilla vai missä helvetissä on se vapputori? Tuotte niin helsinkiläisiä. Käydään, pyörähtään kyllä siellä. Muuten mä en aika välttäinen keskustaa, vaikka siellä asun muuten lähes sinne helluun ihan keskustaa. Koska mä en jaksa niitä örveltäviä paskoja siellä. Onneksi auto on parkkihallissa, koska ne spreijaa ne ja sotkee niitä saatana sillä. Mikä se on se, mitä lähtee se pitun? Se on sellaista, en mä tiedä. Mikä se nimi on? Konfettia. Eikö se tulee sitä litkuu sieltä, sit se jää niinku vittu ihoa joka paikkaan. Me käydään tyttären kanssa ostaa uusi jopo. Vanha on jo jäänyt pieneksi. Saanko kysyä hinta? Varmaan 500 pintaa. Ei sillä väliä. Vitsi, ne on hienoja pyöri. No, se on jopo. Tyttäreni tykkäsi siitä. Se on kuin kuplavolkkari, se arvo niin, vaan se on ajaton. Se on, niin. Mutta se muutenkin se on ajaton. Se on tullut joskus 60-luvulla, eikö se ole? Ja se on edelleenkin pop. Autoista puheen ollen. Ei tästä ole paljon niistä puhuttukaan, niin jatka vaan. Defenderin tekominen lopetetaan. Pisimpään valmistuksessa ollut sarjatuotannossa ollut auto. Paska. No, mutta ne lopettaa sen tekemisen. Ihan paska. On, mutta se on sorastavasti. On. Mulla on tuolla projektina ollut nyt muutaman kuukauden yksi entisöinti, mihin me ollaan vaihdettu runkoja ja tehty kaikkea. Se on varmaan 70-luvun loppupuolelta. Ihan paska. Se on hei jeppi. Eikö se on Defender? Ihan paska. Niin kuin oikein vanhat jeepit oli, mutta tämä siis on Range Roveri. Paska. Niin. Paska. No ei se mitään, mutta vaan pointtina, että ne lopettaa historiallisen auton tekemisen, joka on pitänyt... Mitä se Hessu? Mä molotin sitten. Hessu on sun sylissä vaan tiukasti. Okei, ihmiset, jotta meidän podcastit jatkuu, pakko tosta. Mutta seuraava podcast tulee olemaan Jukka Paklundin kanssa 11.5. nauhoitetaan. Mä menen Jukan kanssa, mä otan nyt kamat mukaan täältä. Se ei tarkoita, että ei pala ne kamat, ne palaa kamat takaisin tänne hometoimistoon homehtumaan. Ota ihan iisisti vaan. Hei, ennen kuin lopetetaan, niin nopeasti podimaailman juoruja. Markku Suonsivu. Markku Suonsivu näin, PTV Kymillä viimeksi kävin tekemässä sitä punnerusjuttua siellä. Kun Vatanen, ei kun toi Kohonen kävi punnerta, mä halusin samalla painolla testaa paljon. Mä saan, ja sieltä tuli, moi Mike kuului sieltä. Mä ajattelin, että okei, hashtag moi Mike. Markku Suonsivu, aivan törkeen iso. Mä en ole nähnyt suomalaisella kehorakentajan miehenä noin leveitä hartialinjaa koskaan ikinä ennen. Kohonen. Kohonen on... Kohones, Kohonen! Kohonen, sen pitää vaihtaa nimi Los Cojones. Los Cojones, Kohonen, Lost Cojones. Kohonen on turvannut ja katsotaan mitä siitä jää sitten, mutta ilmeisesti paljon enemmän mitä viimeksi. Sihvonen hävisi Killelle yleisessä sarjassa. Kulttuuritalon kilpailussa. Sihvonen on 20 vuotta reenannut Imatralla Under Radar. Under Radar. Pitänyt koko sen ajan huolta keskivartalostaan ja kyykännyt ne mielettömät reidet itselleen. Mutta ne oli huomiota herättävät. Joo. Ja sen vyötärö oli todella kyllä kapea. Se on suojellut sitä vyötäröä alusta saakka. Se on Imatralla reenannut 20 vuotta. Tämä oli debyyttikilpailu. Täysin kansainvälisen tason fysiikka saman tien. Suoraan off the pitun
Off the fucking fitun. Joo, onnistunut vain Imatralla pystyy tekemään tämän muualla. On, siellä on se paskanen paperi-ilma, mikä joo. tekee näitä. Joo, niin tota, hän kilpailee 5 viikon päästä uudestaan. Ja katsotaan. Oliko se toinen? Se oli toinen, joo. Se tuli toiseksi. Se oli ihan viimeistelty se kunto. Sillä oli päättänään melkein sentin paksut raiteet perseessä. Ne jalat oli aivan järkyttävän kokoiset. Se lohkesi takareisi, se lohkesi etureisi. Se oli ihan tip-top kunnossa päästä varpaisiin. Ylä- ja alakerran balanssi pitää saada kuntoon noin 6 kiloa lihasta yläkertaan, niin se on 85 Euroopan mitalistosta. Joo, siis mullakin herätti huomiota hänen vyötärönsä ja hänen reidet. Mutta sitten se tavallaan, mä en ole mikään sanoa mistään mitään, mutta just se balanssi, sen reidet vei niin kovaa sitä yläkroppaa, että sinne tarvitsee kyllä lisää. Se on se 5 kiloa sinne, että se pääsee vielä 8 femmaan ja tota, sit se on hurjaa. Ja mä vertasin hänen kanssa, juttelin tuossa ja kyselin vähän, että mikä homma nimi ja pyysin kuvauksiinkin, että jos on Helsingissä tulee kuvauksiin, kiitos. Ja tota, vertasin Stefan Havlikkin, jossa saa yläkerran jalkojen tasolle. Joo. Oh. Stefani on monikertainen maailmanmestari, on voittanut, onko se 190 maailmanmestari? Puhutko sä nyt, mä oon ihan novisi näissä. Stefan Havlik on joo Euroopassa maailmanmestari, onko se nyt kahden sarjassa vienyt, erittäin klassisen hieno fysiikka. Mutta tota, joo, mitäs muita podareita vielä? Ei, nyt on nähty nää. Allan Jokinen tuli näki paksussa teki. Paksussa kunnossa, Jokisen evät teki. On levällään kuin Jokisen evät. Hommat on levällään kuin Jokisen evät. Joo. Tähän on hyvä herrasväki, hyvä lopettaa. Kiitos, että olitte linjoilla. Pistäkää kommentteja, kysymyksiä ja ennen kaikkea kosketakaa itseänne. Ding, ding. No, ding.